Että mä en oikein tiedä, että ketä ihmisiä sillä sitten oikein liikutellaan, vai ihmisiä työpaikalta toiselle sillä junalla. Sitten toinen asia on sitten se, että Raevaara tässä viittasi siihen, että tämä olisi halvin ratkaisu. Ja jos ajatellaan kalustohankintoja ja ajatellaan raitiotien niin kalustoa, raitiotien niin vaunujen ostamista, niin mä luulisin kyllä, että ne raitiotien kalusto on halvempaa kuin ostaa veturi ja siihen riittävä määrä sitten vaunuja. Että en oikein tiedä, että kuinka se asia järjestyy. Sitten tietysti iso asia on se, että meillä tämä raitioverkko niin menisi nyt sitten Hervannasta tuonne Lentävänniemeen, ja nämä nyt ainakin on 2 sellaista aluetta, joita me ei kyllä lähijunaliikenteellä voida kyllä auttaa millään tapaa. Siellä Hervannassa asuu kymmeniä tuhansia ihmisiä, ja me ei lähijunalla voida heitä kyllä liikuttaa yhtään mihinkään. Ja sitten vielä tietysti tässä keskustelussa on tänään mainittu myöskin tuo yliopistosairaalan alue, niin sinnekään ei mene tällä hetkellä kiskoja, ettei me saada sitäkään nyt tämän lähijunaliikenteen piiriin. Että tässä lähijunaliikennekeskustelussa vähän kyllä ihmettelen nyt näitä suuria toiveita, mitä siihen on liittynyt. Ja ehdottaisin, että kaupunkiraitiotien suunnittelua jatketaan. Ja annan repliikkipuheenvuoron Arne Raevaaralle tässä yhteydessä. Lyhyesti haluan tätä, että minun yksi rooli on se, että minä olen Suomen rautatiematkustajayhdistyksen hallituksen jäsen, ja tämä yhdistys on työstänyt selkeitä jo aikatauluja Pirkanmaan alueelle. On tehty selkeä suunnitelma, miten kustannukset saadaan katettua. Kyse on vain, mikä on iso ongelma, on tämä VR:n monopolitoiminta. Periaatteessa yksityisiä operaattoreita on tulevat kuinka paljon jonoksi asti. Ja kyse on, mutta kun se oli lyhyt repliikki, mä haluan näin vastata, ne on erittäin halpa kustannukselta. Jos löytyy poliittista tahtoa, Tampereella miettii kiskopohjaista joukkoliikenneratkaisua. No ei siis valtakoalitiosta tai vihreissä, kato mitä ne ajaa täällä. Omaa bisnestään, ei Pirkanmaan etua. Ja seuraava puheenvuoron annan asiantuntijalle, eli tilaajapäällikkö Risto Laaksoselle. Ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, mä haluan todeta sen, että nythän tässä vertailuasetelmassa, mikä me ollaan muodostettu, niin siellä on lähtökohtana se, että kaikki... Laita Risto mikrofoni päälle. On se päällä, mutta yritän korottaa tätä sääntä. Kaikissa näissä vaihtoehdoissa, joita me tutkitaan, nämä järjestelmävaihtoehdot, niin siellä on pohjana lähijunaliikenteen kehittäminen sillä tavalla, että silloin tulevaisuudessa meillä on puolen tunnin vuoroväli tällä yhteydellä Nokia, Tampere, Lempäälä, joka on se luonnollinen lähijunaliikenne käytävä, ja lähdemme myöskin siitä, että me tulevaisuudessa saataisiin Tesomalle seisake lähijunaliikenteeseen. Ja annan nämä 2 repliikkipuheenvuoroa ennen varsinaista puheenvuoroa, ja ensimmäisenä on Sirkka-Liisa Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tässä Risto Laaksonen jo toikin niitä näkemyksiä esille, joita halusin itsekin korostaa, kun pitkään olen ollut mukana, niin kyllä koko ajan on ollut myöskin tämä lähijunaliikenne kuvioissa mukana, mutta sillä ei ratkaista Tampereen joukkoliikennettä. Maakunnallisesti se on merkittävää joihinkin suuntiin, sillä lähijunalla pääsee Tampereen sisälläkin, kun pinta-ala on tämänkin kokoinen, mutta niin, että se ei todellakaan ratkaise Tampereen joukkoliikennettä suuressa mitassa, valitettavasti, koska meillä ei mene joka kulmille näitä raiteita kuitenkaan sitten VR-osalta, mutta että varmasti niin kuin sillä tavalla, niin kuin tässä perussuomalaiset toi esille, niin on ollut VR:n puolelta hiukan niin kuin jäykkyyttäkin sitten niin edes tätä olemassa olevaa rataverkkoa käyttää sitten että niistä lähtökohdista, mitä Tampere ja Pirkanmaa ajattelisi. Ja seuraava repliikkipuheenvuoro apulaispormestari Olli-Poika Parviainen. Kiitos puheenjohtaja. Kaikkien näiden tuntien jälkeen tuntuu jotenkin erikoiselta, että edelleen täällä asetetaan vastakkain erilaisia liikkumismuotoja, kun se ei varmasti ole missään tapauksessa meidän joukkoliikenteemme kehittämisen kannalta järkevää. Mehän tarvitsemme erilaisia keinoja liikuttaa ihmisiä paikasta toiseen. Raitiotie on tässä yhtälössä yksi osa. Bussiteknologia, sen tarjoamat uudet vaihtoehdot tulevat varmasti olemaan tiiviisti mukana jatkossakin. Ja lähijunat toivottavasti tarjoavat oman osansa pakettiin. Mutta tämän tyyppinen vastakkainasettelu, jossa tarjotaan absoluuttista ratkaisua jollain tietyllä muodolla, niin se ei ole mitenkään rakentavaa. Ja ehkä ihan kaikkien näiden jälkeen niin tällaisena Stop the Press-juttuna haluan kertoa ilouutisen perussuomalaisten ryhmälle, joka peräänkuuluttaa rohkeutta kiskopohjaisten ratkaisujen tutkimiseen, niin raitiotie kulkee kiskoilla myös. Kiitos.
Ja annan varsinaisen puheenvuoron Mikko Leppälahdelle seuraavaksi. Ja puheenjohtaja, tosiaankin kiskoilla kulkevia liikennettä on se lähijunaliikennekin myöskin, ja nimenomaan näin, että meidän pitäisi liittää näitä matkakeskusasioita yhteen. Ja sillä ohitusraiteella täällä, joka olisi seudullinen hanke ja joka tukisi tätä lähijunaliikennettä, se olisi yksi tämmöinen asia, mutta niin kuin tässä parissa aikaisemmassa puheenvuorossa kerrottiin, niin nämä on toisiaan tukevia hankkeita. Ne ei kierrä sieltä keskussairaalan kohdalta. Sieltä voi kiertää semmoinen tuplanivelpussi, tai sitten jos jokut haluaa, niin sieltä voi olla ne kankeet kiskot, jotka on aina siellä samalla paikkaa. Tuplanivelpussi voi kyllä kulkea moneen muuhunkin paikkaan, koska me nyt puhumme ratkaisusta, joka on aika pitkälle eteenpäin. Olemmeko niin varmoja, että missä ne ihmiset sitten loppujen lopuksi haluavat kulkea, missä ne asuvat tulevaisuudessa, niin tässä heitetään niitä vaihtoehtoja, joita olisi vielä helposti sovellettavissa yhteen. Ja myöskin näin, että todettaisiin se, että saataisiin tämä aivan älytönkin tavaraliikenne täältä kaupungin keskustasta pois, jota ei yleensä kyllä minkään ison kaupungin keskustassa normaalisti tapahdu. Ja nämä kaikki yhdessä on erittäin hyviä kehitettäviä asioita, mutta ei ne myöskään tätä jatkosuunnittelua saa lopettaa sen takia, että oletettaisiin, että joku on niin ylivoimainen, kun me ei nyt nähdä tässä niin ylivoimasta hanketta. Kaikesta huolimatta meidän pitää tätä tulla, ja aina tulee uusia. Mistä ne vaihtoehdot tulee, ne uudet vaihtoehdot? E-bussista puhutaan nyt. Se ratikka on kyllä niin vanha hanke, että siitä ei ole näkynyt uusia kehitysvaiheita. Se vaatii 2 kiskoa, ja jos siinä nyt on Tapparan ja Ilveksen lokot kyljessä, että se on Tampereella muisto, niin ei siinä oikeastaan muuta kehittymistä ole tapahtunut. Kyllä ne täällä kumipyöräliikenteen puolella tällä hetkellä ne kehitykset tapahtuu maailmalla, mitä olen katsellut. Että tästä, että osataan valita se uusin ja nykyaikaisin, joka tulevaisuudessa on sitten se ympäri maailmaa käytössä oleva ratkaisu sekä polttoaineen kohdalla että myöskin ratkaisuna, niin se olisi meillä se tulevaisuuden paras näkymä. Siihen kuuluu se lähijuna, siihen kuuluu varmasti monta muutakin asiaa, en osaa ennustaa sitä vielä, mutta tässä vaiheessa, jos suunnittelu pitäisi lopettaa, niin silloin varmaan tyydytään vain tämän hetken tilanteisiin. Valtuuston kokoonpanossa on tapahtunut muutoksia. Valtuutettu Leena Rauhala on poistunut esteen vuoksi valtuustosta ja Marko Ruutila on este ja paikalle on saapumassa valtuutettu Lasse Heikkilä. Ole hyvä. Mennään sitten repliikkipuheenvuoroihin. Seppo Salminen on ensin. Arvoisa puheenjohtaja, sen verran valtuutettu Parviaisella, että kyllähän näiden kaikkien muotojen välillä kilpailua on. Eihän siinä ole mitään epäselvää. Kysymyksessä on niiden toimivuus, joustavuus, palvelukyky ja miten ne täydentävät toisiaan. Nämä on ne keskeiset kysymykset ja nämä muodot ovat sitten, jotka lopulta asian ratkaisevat. Ja seuraava repliikki Aila Dundar-Järvinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan lyhyesti vain Olli-poika Parviaisen tähän vastakkainasettelun huomioon, niin olen aivan samaa mieltä. Mutta toisaalta taas ymmärrän sen, koska taloudelliset realiteetit ovat nyt tällä hetkellä sellaiset, että meidän täytyy niin kuin viisaasti punnita, mikä on järkevää ja mihinkä resurssit ovat. Eli uskon, että me kaikki valtuutetut täällä haluaisimme paljon hyvää Tampereelle ja paljon on suunnitelmia ja hyviä ideoita, mutta että todella rahan puute on sitten se nimittäjä, joka sitten vaikuttaa meidän päätöksiimme. Kiitos. Seuraava repliikkipuheenvuoro Oras Tynkkynen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Leppälahden mielestä ratikka on vanhanaikainen, koska ratikka kulkee edelleen 2 kiskolla. No, tällä logiikalla toki myös kaikki bussiratkaisut ovat vanhanaikaisia, koska niissä edelleen on pyöräparit.
Uusissa ratkaisuissa on vähän sama ongelma kuin, että jos päätätte ostaa uuden tietokoneen, jos ostatte uuden tietokoneen, niin huomenna tulee jo uusi malli, joka on parempi. No kannattaako se tietokone jättää ostamatta sen takia, että tulee koko ajan uusia malleja, jotka ovat entistä parempia? Useimmilla meistä on joka tapauksessa tietokone, vaikka niitä uusia parempiakin malleja tulee. Mutta minulla on esittää kompromissi, rakennetaan ratikkaa ja sitten otetaan vaikka valtuutettu Salmiselta ne pysäkeillä ladattavat sähköbussit ja siirrytään niihin koko sillä muulla bussiverkostolla. Siitä saadaan molempien toiveet toteutettua. Ja repliikkipuheenvuoro Arne Raivaara. Oli just Suomen rautatiematkustajan hallituksen yksi kannanotto paikallisjuniä Tampereelle ja muualle, miksi ei. Se on vähän laajempi kokonaisuus. Eli niin kuin mä olin just lähettämästä kaikille valtuutetulle sähköpostiin, mutta tuossa en saanut lähtemään sitä. Kyllä mä toivottavasti saan vielä tämän illan aikana. Eli mistä mä puhuin? Ei se ollut, kyse ei ole niin kuin mistään yksinkertaisesta yhden henkilön esittämästä ajatuksesta, vaan tämä maakunnan edustamista on nyt kysymys. Meidän pitää sen sijaan, että me koko ajan pähkäillä, miten Tampere tai oma poliittinen viiteryhmä tai oman itsehyödymme taloudellisesti pysähtyä miettimään tässä taloudellisessa tilanteessa ikään kuin ajatus, että vaikka hanke ei ole kallis, se voi olla järkeväkin, jos edesauttaa maakunnan talouden kehittymistä myönteiseen suuntaan. Tässä on hyvä niin kuin, ikään kuin se peruskaavio tähän paikallisjuna keskusteluun, minkä mä tänne illan aikana vielä lähetän kaikille valtuutetuille, että mä toivon, että oletettavasti tähän asiaan palataan vielä jossain muussakin yhteydessä. Ja vielä repliikkipuheenvuoro Juhana Suoniemi. Arvon puheenjohtaja, täällä on peräänkuuluttu kotimaisuutta tai tamperelaisuutta. Transtechillä on alihankintaa Tampereen seudulla. Se on ainoa lähestulkoon tämän tyyppinen. Tuplanivelbusseja valmistaa tällä hetkellä Hes, Volvo ja Van Hool, ja mitään niistä ei oikein käytetä paljon missään, ja ne on kaikki muualta kuin Suomessa tai Tampereelta. Göteborgissakin, joka on Volvon kotikaupunki, niin ollaan niitä tuplanivelbusseista luopumassa ja muuttamassa ratikoiksi. Ja kaikkein tärkeimpänä huomioisin ehkä sen, että tuplanivelbusseja oli tuossa Helsingissä koekäytössä. Päättivät, etteivät tilaa niitä ollenkaan, eli niitä on koekäytetty Suomen oloissa ja ne eivät ole siinä onnistuneet. Saattaa olla, että joku malli joskus onnistuu, mutta nämä ei nyt ole onnistunut. Ja muistutan vielä sen, että pienhiukkaspäästöt, jotka on erittäin merkittävä kysymys noin 60 000 keskusta-alueella asuvalle ihmiselle, niin, ja heidän terveydelle ja sitä kautta kunnan kuluihin, niin ne tulee niistä renkaista nykyisin, ei moottoreista. Ja annan vielä repliikkipuheenvuoron Timo Vuohensilta. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Yrittäjänä täytyy sanoa, että tämä on todennäköisesti turhaa tämä keskustelu. Tuolla lasien takana yrityksissä menee niin huonosti, me sukelletaan hirveätä vauhtia. Että mä en näe mitään käännettä, koska tämä kääntyy. Todennäköisesti täällä ei tule rahaa tämmöteen ole, mutta sen verran täytyy kääntää näistä pyöristä, kun puhutaan rauta- ja kumipyöristä, niin metroissa on käynyt ympäri maailmaa, niin Pariisissa on paras metro maailmassa. Yllättäen se kulkee kumipyörillä. Keskustelu asiasta on päättynyt ja keskustelun aikana valtuutettu Arne Raivaara on esittänyt, että asia hylätään ja sitä on kannattanut Lassi Kaleva ja Tiina Elovaara. Voidaanko hylkäys hyväksyä yksimielisesti? Ei voida, joten asiasta meidän pitää sitten äänestää. Teen seuraavan äänestysehdotuksen. Ne, jotka kannattavat kaupunginhallituksen ehdotusta, äänestävät jaa. Ja ne, jotka kannattavat valtuutettu Raivaaran hylkäysehdotusta, äänestävät ei. Äänestysesitys hyväksyttänee, hyväksytty. Ja äänestys alkaa. Tuliko se? Tuli. Ne mitä tässä on tuossa. Todetaan äänestyksen tulos. Ja-ääniä 57, ei-ääniä 9, tyhjää 0 ja poissa 1. Joten äänestysesitys on tämmöinen, niin silloin voidaan todeta, että kaupunginhallituksen päätös on tullut myöskin valtuuston päätökseksi. Näin.
Ja sitten siirrytään Arne Raivaara, ole hyvä. Jätän eriävän mielipiteen. Tässä taloudellisessa tilanteessa Tampereen perussuomalaisten valtuusryhmä ei voi hyväksyä ratikan rakentamista. Kannatamme jo rakennetun kiskopohjaisen joukkoliikenteen infran eli rataverkon käyttämistä. Sen käyttö on sekä taloudellisesti että ekologisesti kannattava. Lähijunaliikenteen kehittäminen tukee Tampereen ja koko Pirkanmaan elinvoimaisuutta ja vetovoimaa. Uuden infran tarvitseman ratikan suunnittelun sijaan olisi kunnallistaloudellisempaa sekä vastuullisempaa toteuttaa lähijunaliikenne olemassa olevaa infraa hyötykäyttäen. Ja Tiina. Yhdyn tähän Raivaaran eriävään mielipiteeseen. Todetaan eriävät mielipiteet, merkataan tänne tiedoksi ja ne liitetään tämän käsittelyn yhteydessä pöytäkirjaan. Ja siirrytään seuraavaan asiaan, 258, eli vuoden 2013 talousarvion muuttaminen Kämmenniemen yhdyslinjan rakentamista koskevassa asian osalta. Avaan asiasta keskustelun. Ja ensimmäisen puheenvuoron on pyytänyt Jani Moisio. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja tamperelaiset, ottamatta sen enempää kantaa menneeseen tunnelikeskusteluun, niin kiivaimman keskustelun aikana tunnelin puolustajat vetosivat jo aiemmin tehtyihin päätöksiin. Samat argumentit näkyvät toistuvan Kämmenniemen siirtoviemäripäätöksessä. Vuonna 2008 ensimmäisen päätöksen jälkeen järjestettiin Kämmenniemessä asukasilta, jossa oli paikalla ainakin Gustafsson, Roivainen, Pekka Paavola, Jari Heinonen, Satu Sipilä, Matti Joki ja Sirkka-Liisa Virtanen. Melko paljon kunnallispoliittista kokemusta. Kyseisessä tilaisuudessa he kertoivat Kämmenniemen asukkaille, että vuoteen 2013 mennessä Kämmenniemen vesiverkko yhdistetään kantakaupunkiin. Vuosi sitten suurin osa tästä edellä mainitusta väestä oli mukana valtuustossa päättämässä samaa asiaa yksimielisesti uudelleen. On lapsellista väittää, että valtuutetut eivät ole tienneet, mitä ovat päättäneet tai että on tehty huono päätös. Kuntalain mukaan kunnan päätösvaltaa käyttää valtuusto. Sama laki, kaupungin ja liikelaitosten johtosääntö sanoo, että liikelaitoksen johtokunnan tehtävänä on vastata valtuuston ja kaupunginhallituksen liikelaitokselle asettamien strategisten, toiminnallisten ja taloudellisten tavoitteiden toteutumista. Ensimmäisestä päätöksestä on kulunut yli 5 vuotta. Tampereen vesi ei ole tehnyt asian hyväksi elettäkään. Se on vain vastustellut. 2012 päätös on ollut täysin luonteva jatkumo asialle. Tampereen vesipalveluiden tuottajana itse esittää omat investointitarpeensa omaan investointisuunnitelmaansa. Kämmenniemen siirtoviemärin hyväksi se ei ole tehnyt ainuttakaan esitystä asiasta kuluneen 5 vuoden aikana. Tampereen vesi ei aio rakentaa sitä omilla rahoillaan, vaan odottaa asiaan valtuustolta korvamerkittyä rahaa. Se on kyllä Kämmenniemessä tehnyt omilla päätöksillään yli 500 000 euron investoinnin rakentamalla väliaikaisen purkuputken Näsijärveen. Tätä putken rakentamista ei ole valtuusto koskaan päättänyt. Lisäksi Tampereen vesi on ohjannut päätöksentekoa harhaan kustannusarviolla Kämmenniemi-Sorila välin siirtoviemärin kustannusarviosta. Tampereen veden mukaan se on 4,2 miljoonaa, vaikka referenssit naapurikunnista ja urakoitsilta saadut tarjoukset ovat noin puolet tästä. Kunnan omistusohjaus ei ole tässä asiassa mahtanut jääräpäiselle Tampereen vedelle mitään. Siksi se onkin nyt kääntänyt kelkkansa kokonaan ja ohjaa luottamushenkilöitä. Koska asia on aikanaan jo 2 luvattu ja lupaukset eivät saa olla katteettomia, onkin petturuutta kuntalaisia kohtaan vedota nyt 5 lihavemman vuoden jälkeen vallitsemaan heikkoon taloustilanteeseen. Jos rahaa ei kerran löydetä tästä salista, tulee tämän salin velvoittaa Tampereen vesi hankkimaan se itse. Samalla voidaan aloittaa luottamuskeskustelu Tampereen vettä kohtaan, sillä on edessään isoja päätöksiä. Tavase, keskuspuhdistamo, yhtiöittäminen ja niin edelleen. Kaupungin organisaatiossa ei voi olla liian itsenäistä ja jumpittelevaa liikelaitosta, joka ei noudata lain määräämällä tavalla valtuuston sille asettavia tavoitteita. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Seppo Silvennoinen. Anteeksi, Timo Hannilahti. Puheenjohtaja hyppäsi. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, tässä on hyvin poikkeuksellisesta asiasta kysymys.
En oikein muista, että vastaavaa olisi aikaisemmin tapahtunut. Tässä on ollut hyvin pitkämielinen valmistelu. 2008 se merkittiin valtuustossa jo tahdonilmaisuna ja siitä on muistutettu moneen kertaan. Ratkaisut on ollut lähes yksimielisiä ja matkan varrella valtuuston tahto näyttää tulleen järjestelmällisesti jääneen toteutumatta. En mene tämän asian yksityiskohtiin nyt muilta osin, kun ajattelen tämän meidän omistajaohjauksen näkökulmasta. Omistajaohjauksesta vastaava johtaja Ylirajala ei normaalisti kumartele ketään, mutta kun tuli tuossa ovessa vastaan, niin näytti, että hän meni melkein niin kuin seiniä pitkin. Mä huomasin, että olisikohan ollut niin, että oli huono omatunto. Ja joka tapauksessa ihan vakavasti ottaen, niin mä kysyisin Ylirajalalta, että millä tavalla omistajaohjaus on tässä asiassa toiminut ja mikä on teidän kanta tässä asiassa. Tarkoitan lähinnä sitä, että onko omistajaohjauksen näkökulmasta niin valtuustolla oikeus tämän tapaisessa asiassa puuttua liikelaitoksen toimintaan. Onko tämä strategista ohjausta vai ei? Ja seuraava puheenvuoro, johtaja Ylirajala, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, vastauksena valtuutettu Hanhilahden tekemään kysymykseen täytyy ensin todeta varmaan pahoittelut tämän asian puolesta, että tämä on todella ollut useita vuosia tapetilla ja tämä asia ei oikein ole edennyt yhtään mihinkään ja ei tästä mitään kunniaa varmaan saa niin virkamiehet kuin valtuustokaan, että tätä asiaa on vatkattu ja vaivattu monta vuotta. Ja senpä takia, kun tätä asiaa on selvitetty kaupunginhallituksessa ja kaupunginhallituksen liiketoimintajaostossa, niin on päädytty siihen, että tämä asia täytyy tuoda uudelleen tänne valtuuston päätettäväksi ja valtuuston pitää ottaa kantaa sitten sekä tähän tekstiin että siihen, että onko tämän tekstin edellyttämiä rahoja olemassa. Ja sen takia tämä päätösehdotus on tämän kaltainen, koska meidän virkamiesten näkemyksen mukaan näin ei ole. Eli vedellä ei ole tarvittavia resursseja tämän putken rakentamiseen ja toisaalta sitten vaikka olisikin ne resurssit tämän putken rakentamiseen, niin sitten sen lisäkapasiteetin hankkimiseen, että tämä putki voidaan liittää. Ja tämmöinen selvitys me ollaan vedestä saatu ja meillä ei sen suurempaa asiantuntemusta omistajaohjauksessa tähän ole. Tampereen organisaatio on sen kaltainen, että Tampereen Vesi on tämän vesihuollon asiantuntija meillä ja se arvioi nämä asiat. Ja veden johtokunnassa ja siellä veden sisällä pitäisi sitten tulla se ymmärrys, että millä lailla näitä asioita viedään. Omistajaohjaus joutuu olemaan tässä sen veden asiantuntijuuden varassa ja tämmöinen selvitys niin kaupunginhallitukseen kuin liiketoimintajaostoon kun sitten tänne omistajaohjaukseen on annettu. Mun mielestä tämä asiassa pitäisi viheltää pilliin ja tehdä nyt nämä päätökset ja miettiä sitten tulevina vuosina, että ne tekstit, mitä valtuusto tekee ja nämä annetut määrärahat synkkaa keskenään. Todetaan valtuuston kokoonpanossa muutoksia, eli Kirsikka Siikki on ottanut paikkansa valtuustossa, Satu Hassi on poistunut ja hänen tilallaan on Petri Siuro. Tervetuloa. Ja sitten vielä Matti Höyssä on poistunut työesteen vuoksi valtuustosta ja Reetta Ahosella, Minna Talosella ja on työeste, etteivät pääse tänne tulemaan ja sitten Ilpo Rantanen on jo salissa ja Lauri Helke saapuu sitten paikalle. Tervetuloa. Ja valtuuston kokoonpano on 67. Täysilukuisia olemme. Ja mennään eteenpäin ja sitten on seuraava puheenvuoro Seppo Silvennoinen. Arvoisa puheenjohtaja, en ota kantaa siihen, että kun Ylirajala sanoi, että tänä päivänä siihen ei ole varaa, mutta
Kerron tähän vähän samaa, mitä Jani Moisio jo puheessaan puhui, niin tästä historiasta, että vuonna 2008 on jo kaupunginvaltuusto linjannut yhdysputken rakentamisesta Kämmenniemen ja Sorilan välille. Mutta Tampereen Vesi on toistuvasti ilmoittanut, että he eivät aio rakentaa kyseistä yhteyttä. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, jos valtuusto ylimpänä päättävänä elimenä tekee tämmöisen päätöksen, niin miten voi joku liikelaitos kieltäytyä noudattamasta sitä. Ja sitä Tampereen Vestä on useaan otteeseen muistutettu ottamaan hanke investointiohjelmaan, mutta liikelaitos on kieltäytynyt esityksestä ja ilmoittanut, että valtuuston päätös ei velvoita liikelaitosta. Vuonna 2012 ennen budjettivaltuustoa asia oli esillä Tampereen Veden kanssa sillä seurauksella, että hanketta ei liitetty investointiohjelmaan. Tampereen Vesi ryhtyi sen sijaan rakentamaan valtuuston päätökseen nähden päinvastaista investointia, eli ohjaamaan jätevettä Näsijärveen. Vuoden 2013 budjetissa investointia ei ollut kohdistettuna menona. Samoin on tilanne päinvastaisen toteutukseen otetun investoinnin laita, eli tämän putken. Eli se on otettu sinne, mutta ilman valtuuston päätöstä. Esitänkin näihin seikkoihin ja aikaisempiin Jani Moision puheenvuoronkin vedoten, että tämä muutosesitys talousarvioon hylätään. Ja annan repliikkipuheenvuoron sitten Erkki Aksenille. Arvoisa puheenjohtaja, ei tämä niin epätavallista, että virkamiehet jättävät valtuuston päätöksiä toteuttamatta. Minun mielestä virkamiehiä pitäisi käsitellä puhelimen. Saatte pitää, mutta avaimet pöydälle, jos ei valtuuston päätöksiä noudateta. Ja seuraava puheenvuoro sitten Anna-Kaarina Rantaviitta-Tiainen. Arvoisa puheenjohtaja, kaupungin valtuusto on kaupungin korkein päättävä elin. Muiden hallintoelinten ja virkamiesten on tehtävä, että panna valtuuston päätökset toimeen. Myös kaupungin liikelaitosten on toiminnassa toteutettava valtuuston päättämiä linjauksia. Arvoisa puheenjohtaja, tämän vuoksi en ollut uskoa silmiäni, kun luin valtuuston tämän kokouksen esityslistaa. Valtuusto on jo vuonna 2008 ohjeistanut kaupunkia ja Tampereen vesilaitosta toimimaan niin, että Kämmenniemestä rakennetaan yhdysputki kaupungin vesijohto- ja viemäriverkkoon vuonna 2013 loppuun mennessä. Tampereen Vedellä on siten ollut runsaasti aikaa laatia tarvittavaa suunnitelmat ja esittää toteuttamiseen tarvittavat investointimäärärahat toteuttamista varten kaupungin budjettiin. Näin ei ole tapahtunut, vaikka asia kirjattiin vielä erikseen vuoden 2013 budjettiin sen toteuttamisen varmistamiseksi, ja siitä tehtiin valtuustokysely 16.9.2013. Ja tässä vastauksessa on valtuustokyselyyn vastattiin muun muassa, että asiaa on käsitelty kaupungin hallituksen liikennejaoston kokouksessa 20.8.2013. Tietääkseni kaupunginhallituksella ei ole sellaista jaostoa ole, ja jos olisikin, tuntuisi vesihuoltoasioiden käsittely siellä kummalliselta. Kaupungin hallituksen liiketoimintajaoston pöytäkirjoista ei edes löydy merkintää edes kokouksesta KO-päivämäärältä. Missähän tässä oikein ollaan ja mitä pitäisi uskoa? Arvoisa puheenjohtaja, nyt esitetään koko asian poistamista jälkikäteen vuoden 2013 talousarviosta sekä sitä, että se voidaan talousarvioon lisätä määrärahaa kun yhdyslinja toteuttamiseen, ettei sitäkään tässä lisätä siihen, että se toteutettaisiin. Koko asia lykättäisiin vähintään 5 vuoden eteenpäin 5 vuodeksi. Arvoisa puheenjohtaja, lopuksi. En pidä tällaista valtuuston linjausten ja päätösten noudattamatta jättämistä hyväksyttävänä. Minusta se on suoranaista niskoittelua. Se ei anna hyvää kuvaa Tampereen kaupunkikehityksen pitkäjänteisyydestä eikä kaupungin päätöksenteko- ja johtamisjärjestelmän nykytilasta. Jos tällaista toimintaa pidetään hyväksyttävänä,
Voimme ensi vuonna huoletta poistaa vaikka tunnelin vuoden 2014 talousarviosta. Tulisi talouskin kerralla tasapainoon. Ja tähän varmasti johtaja Juha Ylirajala haluaa kommentoida. Arvoisa puheenjohtaja, vastauksena valtuutettu Rantaviita-Tiaisen puheenvuorossa esiin ottamiin asioihin, niin totta kai kyse on liiketoimintajaostosta. En tiedä missä kohtaa tuolla se sanavirhe on. Se täytyy toki korjata sinne esityslistalle. Mutta tämä liiketoimintajaoston kokous, jossa tätä asiaa käsiteltiin, liiketoimintajaosto vieraili Tampereen vedessä ja kuuli siellä selvityksen Tampereen vesiliikelaitoksen tilanteesta, ja tässä samassa yhteydessä sitten kuuli toimitusjohtajan myöskin kertomana tästä Teiskon vesihuoltotilanteesta, ja siitä itse asiassa käytiin keskustelua siellä liiketoimintajaostossa ja todettiin tämä vallinnut tilanne. En tiedä, siitä ei varmaan pöytäkirjaan tullut muuta merkintää kuin että siellä veden tiloissa oltiin ja veden tilannekatsaus kuultiin. Ja seuraava puheenvuoro Satu Sipilä, ole hyvä. Puheenjohtaja. Kuulun liiketoimintajaostoon ja olin siellä paikalla Tampereen veden vierailulla ja meille selvitystä tehtiin, mutta me ei mielestämme kyllä mitään päätetty tästä asiasta. Joten niin kuin tässä on nyt peräänkuulutettu, että kuka on mitäkin, niin olin paikalla siellä. Tämä on todellakin häpeällinen asia. Jos valtuusto on jotain asiaa päättänyt, niin pitäisi kyllä toteuttaa sitä linjaa, mikä siellä on, ja varsinkin jos se on budjetissa. Tämä koskee pientä asukaskuntaa, pientä aluetta, ja tosi tärkeää kuitenkin tälle alueelle. Ja valtuuston linjauksena, yksimielisenä linjauksena, niin eikö se pitäisi toteuttaa? Kuka tätä asiaa valvoo, sitä peräänkuulutan. Ja toivonkin, että tätä päätösesitystä nyt ei todellakaan toteuteta, vaan kannataan sitä muutosesitystä tai että sitä hylätään. Ja seuraava puheenvuoro Matti Järvinen. Arvoisa puheenjohtaja, tämmöinen Kämmenniemen Sorilan siirtoviemäri sinänsä pieni asia, mutta siinä on hyvin paljon virheellistä tietoa tarkoituksellisesti liikkeellä. Mä muutaman hinnan tässä luettelen. Sanotaan näin, että purkuputki Käälahden suulle maksoi 700 000 euroa. Tampereen vesi kertoi ennen sitä rakentamista, että se on noin 350 000. No sitten Kihniö-Parkano välinen siirtoviemäri, jonka pituus on 33,5 kilometriä. Se on yhtä hankalassa maastossa kuin Sorila-Kämmenniemi väli tehtiin pari vuotta sitten. Sen hinta on 2,75 miljoonaa. Tämä viemäri sisältää 10 kilometriä vesijohtoa kummassakin päässä niin Parkanossa kuin Kihniössäkin, liittymäviemäreitä ja yli 10 pumppaamoa. Mä en nyt muista tarkalleen mitä se on, mutta kuitenkin. Kämmenniemi Sorila siirtoviemärin pituus on 12 kilometriä, kolmannes Kihniön pituudesta, mutta hinnaksi sanotaan 4,7 miljoonaa. Siis lähes kaksinkertainen hinta, vaikka matka on kolmannes. Tämä on vähän outo laskutapa. Myöskin sanotaan näin, että siinä on Atalassa tukkoisuutta. Tämmöinen konsulttiyhtiö FCG on kirjoittanut keväällä raportin, että Kämmenniemen jätevedet mahtuvat Atalan kohdalla viemäriin. Sitten ne ei mahdu, kun tulee Sisaruspohjan ja Kolunkylän jätevedet mukaan alueen, jossa ei edes ole suunniteltuna viemäreitä. Sorilan pumppu on pieni, pumppaamo on riittävä. Siinä on se tukkoisuus. Niinpä esitänkin pykälään 258 valtuuston hyväksyttäväksi seuraavan muutosehdotuksen. Vuoden 2013 talousarviokirjassa oleva Kämmenniemeä koskeva tekstilisäys poistetaan ja lisämäärärahaa yhdyslinjan rakentamiseksi Sorilan ja Kämmenniemen välille ei sisällytetä vuoden 2013 talousarvioon. Kämmenniemi-Sorila siirtoviemäri toteutetaan
viimeistään seuraavana vuonna sen jälkeen, kun valmisteilla oleva Tarastajärvi-Olkahinen-Rauhaniemi uusi viemäriyhteys on valmistunut. Hyvä. Saako tänne sen muutosesityksen? Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Yrjö Schaafaitel. Kiitos puheenjohtaja. Mä en palaa tähän historiaan, kuinka mikäkin on mennyt. Mä ihmettelen vaan maalaisjärjellä tällaista asiaa, että nyt kun Näsijärvi on suurella vaivalla saatu puhdistettua niin, että lohikalat ja kuhat viihtyvät tässä Koskenniskan yläpuolella ja rapukanta on vahvistunut runsaaksi, niin kaupunki itse rupeaa pilaamaan tätä järveä laskemalla jätevettä Näsijärveen ja yläjuoksun varrella. Samanaikaisesti tehdään vedenottamo Kaupinojalle 10 miljoonien investointi, josta otetaan puhdasta vettä kaupunkiin ja sitä ottoputkea on siirretty ylemmäksi tuonne keskemmälle järveen. No nythän tässä tapahtuu niin, että 1-2 kilometrin päässä on viemäriputki, josta tulee vedet suoraan kaupungin vedenottoputkeen. Mä en niin kuin voi ymmärtää, että kuinka tällainen menettely on mahdollista. Olen myöskin käynyt siellä vedessä ja kuullut vedenjohtajan selvitykset ja hän vakuutti sitä, että sitä yhdysputkea ei voida tehdä ennen kuin tämä tukkoisuus, josta Matti Järvinen mainitsi, on poistettu. Eli siellä on nyt joku viemärinpätkä tekeillä siellä Aitolahden pohjukassa, jonka kustannusarvio oli muistaakseni 3,7 miljoonaa. Niin mä olen kyllä sitä mieltä, että kun tämä päätösesitys siirtäisi vuoteen 2018 tämän asian niin kuin uudelleen ottamiseen, niin kyllä meidän nyt kaiken oikeuden ja kohtuuden nimessä pitäisi heti sen tukkosysteemin poistuttua siitä välistä, niin heti välittömästi sen jälkeen päästä jatkamaan sitten tätä siirtoviemäriputkea sieltä Kämmenniemestä tähän kaupunkin verkkoon. Se on minusta niin kuin oikeus ja kohtuus. Ja jos 2 kertaan perutaan valtuuston päätökset, niin mitä varten me täällä sitten ollaan ja tehdään päätöksiä. Minun mielestä tämä on niin vakava asia, että tässä pitäisi jopa ryhtyä kurinpitotoimenpiteisiin, jos pystytään osoittamaan, että valtuuston päätöksiä ei ole noudatettu. Ja Akseen sanoi sen niin kuin vähän karkeammin sanon, että avaimet pöydälle. Mutta kannatan ehdottomasti tätä Matti Järvisen esitystä, että jossa tämä putki jatkettaisiin sitten heti välittömästi sen jälkeen, kun tämä tukko-osuus on saatu poistettua. Ja se ei mene vuoteen 18, vaan se olisi silloin 14, 15 tai jotain semmoista. Kiitos. Annan johtaja Juha Ylirajalalle nyt tässä kohdassa puheenvuoron. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, haluan todeta valtuutettu Sipilälle vielä tarkennuksena, että missään ei todellakaan väitetä, että liiketoimintajaosto olisi päättänyt tästä asiasta. On todettu pelkästään, että liiketoimintajaosto on käsitellyt tätä asiaa ja se käsittely tietysti on tehty siinä veden vierailun yhteydessä. Ei niin, että tämä olisi ollut esityslistalla yksittäisenä asiana, mutta sitä ei tietääkseni ole missään väitettykään. Se mitä muistan siitä käsittelystä siellä liiketoimintajaostossa, niin siellä vaan todettiin tämä tilanne siinä keskustelussa ja ei siellä mihinkään toimenpiteisiin tai muihin myöskään liiketoimintajaosto pyytänyt ryhtymään, vaan todettiin, että tämä täytyy tuoda valtuustoon uudelleen käsiteltäväksi ja päätettävä siinä yhteydessä sitten tästä menettelystä. Nythän tämä tilanne on muuttunut, kun tässä arvostellaan tätä omistajaohjausta ja sen toimivuutta, niin nythän meillä uutena toimielimenä vuoden alusta on aloittanut kaupunginhallituksen liiketoimintajaosto ja liiketoimintajaostolle omistajana kuuluu tämän kaltaisten asioiden valvominen ja siinä mielessä tämä tilanne on varmaan luottamushenkilöiden näkökulmasta parantunut. Eli jatkossa liiketoimintajaoston tulee sitten arvioida näiden liikelaitosten tavoitteiden toteutumista omistajana ja vahtia sitä meitä virkamiehiä paremmin.
Annan nämä 3 repliikkipuheenvuoropyyntöä nyt sitten ensiksi apulaispormestari Mikko Aaltonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on tosi ikävä tilanne, mikä edessä tässä nyt ollaan näiden valtuuston päätöksien suhteen. Ja tietysti se nyt ehkä kertoo siitä, että näillä ponsien tekeminen valtuuston kokouksessa nopeasti niin ei ole välttämättä kauhean hyvä tapa niin kuin ohjata päätöksentekoa. Mutta sen halusin tässä sanoa, kun Matti Järvinen teki tämän muutosehdotuksen, niin tässä nyt esitetään tosiaan tämmöistä uudenlaista niin kuin ratkaisua tähän asiaan, mutta kun saatiin tämä paperi nyt kuitenkin vasta kokouksella käynnistyttyä, niin tähän on hirveän vaikea ottaa kantaa, että nyt tällä aikataululla en voi tätä asiaa kannattaa, vaikka sinällään tässä varmaan nyt jonkinlainen logiikka onkin, ja siinä mielessä niin tämä olisi edennyt tästä sitten näiden, kun muutenkin tämä homma menee eteenpäin, mutta että kun tällä aikataululla en tiedä asiasta tarpeeksi. Ja Atanas Salesovski, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, itse liiketoimintajaoston varapuheenjohtaja halusin kyllä tukea tämän Ylirajalan näkemysasiasta. Juuri näin meni, että me suoraan kysyttiin vesilaitoksen johtajalta, että mikä tämä juttu on, ja saatiin erilaisia selvityksiä niin poispäin. Eli tämä osio on sitten mun mielestä ihan niin kuin Ylirajala totesi. Se on varmasti meille kaikille on mietittävä sillä tavalla, mikä näihin ponnen ja näihin, kun ne ei ole summia eikä hintoja siltä, mitä se oikeasti tarkoittaa. Sillä tavalla on valitettava tätä se näin on tapahtunut jopa kahta kertaakin. Ymmärrän ihan hyvin, mutta toivottavasti nyt jatkossa, kun terävöidään myös näihin johtosääntö- liiketoimintajaostoon vähän paremmaksi siihen, sen kautta tähän omistajaohjausta kyllä tulee sillä tavalla vahvistettu ja yhdessä tätä asiaa hoidetaan eteenpäin. Ja Anna-Kaarina Rantaviita-Tiainen, ole hyvä. Puheenjohtaja, kiitos Ylirajalan tuosta selvityksestä. Se nyt ei ihan ole vielä ok, mutta sitten tähän kyselyyn, valtuustokyselyyn Lasse Oksasen tekemään, niin pormestari on vastannut, että asia otettiin kaupunginhallituksen liikennejaoston esityslistalle 28. Ja tämmöistähän ei varmaan ole ollut, että tämä liiketoimintajaosto on kokoontunut 22.8. Että tässä on nyt tämmöisiä vähän heittoja, että en tiedä mitä on missäkin keskusteltu, mutta kuitenkin niin tässä on vähän, ei ole ihan numerot paikallaan eikä päivät. Johtaja Juha Ylirajala. Arvoisa puheenjohtaja, ennen kuin pormestari kerkee vastaamaan, niin mä otan kyllä tästäkin vastuun itselleni, eli se oli jäänyt sinne pormestarin vastaukseen epätarkassa muodossa, ei missään tapauksessa pitänyt tässä muodossa olla. Paitsi että siinä on tämä kirjoitusvirhe, niin myöskin se on epätarkasti niin, että siitä todella joku voisi luulla, että se on ollut oikein esityslistalla se asia, mutta näin ei ollut ja pormestari ei tästä ole vastuussa, vaan me, jotka sitä vastausta pormestarille teimme. Ja sitten mennään varsinaisiin puheenvuoroihin ja ensimmäisenä on Jari Heinonen. Puheenjohtaja, tilanne on tietysti vaikea ja vakava, koska niin kuin tässä keskustelussa on tuotu esille, niin valtuusto on kuitenkin kuntalain mukaan päättävä elin, korkein päättävä elin Tampereen kaupungissa niin kuin Suomen muissakin kunnissa. Ja siinä mielessä, kun täällä on kantaa otettu ja kannanotot aika selkeitä ja yksimielisiäkin kaiken lisäksi vielä, niin kyllä tuntuu aika kummalle. Siis pitkän päällehän tämä voi johtaa siihen, että Tampereen liikelaitoksilla ja osakeyhtiöillä on jonkinlainen veto-oikeus. Ikään kuin voidaan ottaa rusinoita pullasta, että mikä meille sopii. Mikä on sellainen valtuuston päätös, minkä me voimme toteuttaa ja katsotaan sitä. Ja Juha Ylirajalla sitten siellä liikennejaostossa katsoo, että milloin se kokoontuu vai kokoontuuko se ollenkaan. Ja juodaanko siellä vettä vai mitä siellä juodaan sitten, kun pöytäkirjoista ei päätöksiä löydy. Eli tämä on nyt kyllä minusta hyvin vaikea kysymys ja ymmärrämme kyllä nämä tukkosuudet viemäriputkissa ja pumppuasemien tehojen puutteet ja muut, mutta kyllähän tässä nyt on selkeästi päätöksiä tehty ja on ollut asiantuntevia virkamiehiä valtuustossa ja täällä on keskusteltu asioista ja päätökset aika yksiselitteisiä. Että kyllä mä näkisin, että jos me lähdetään tälle tielle, että me lähdetään mitätöimään näitä, niin
kyllä mä tuun niin kuin vakavasti Rantaväyläliikkeellekin esittämään, että kyllä nämä Kämmenniemen vesiasiatkin voidaan mitätöidä, niin kyllä Rantaväylän tunnelikin on ihan hyvä hanke mitätöidä, koska se näyttää, että meillä investointirahaa ei riitä, niin silloin me voimme aivan hyvin tätäkin puolta miettiä. Nimittäin kun mä katson noita investointitasoja, niin kun meillä tänä vuonna on 148 miljoonaa, niin ennusteiden mukaan vuonna 2017 meillä olisi 258 miljoonaa, eli 110 miljoonan tasolisäys vuositasolla investointeihin. Eli se on aika kova, eli kyllä tässä priorisointia tarvitaan, mutta tuskin nämä Kämmenniemen vesiasiat on nyt se, mistä se priorisointi pitää aloittaa, kun meillä on siitä selkeä valtuuston päätös. Että kyllä mä kannatan tässä yhteydessä kuitenkin valtuutettu Silvennoisen aika selkeää esitystä ja palataan valtuustossa päiväjärjestykseen, että valtuusto on päättävä elin ja sen päätöksiä noudatetaan. Ja Schaaffelille toteaisin sen, että kun olet tarkastuslautakunnan jäsen, niin eikö tämä ole sellainen asia, joka tarkastuslautakunnassa on syytä nostaa nyt esille. Eli tämähän on tarkastuslautakunnan yksi keskeinen tehtävä on katsoa se, että noudatetaanko valtuuston päätöksiä. Ja nyt meillä on tässä aika hyvä esimerkki siitä, että ei noudateta. Ei nyt lähti siitä, että Akseenin linjaa, että avaimet pöydälle pitää heti toteuttaa, mutta kyllä tarkastuslautakunnan tehtävä on katsoa asioiden perään ja miettiä näitä hyvin tarkasti. Eli kannatan Silvennoisen esitystä. Ja annan repliikkipuheenvuoron Atanas Alesoskille. Puheenjohtaja, edelleen palaan tähän, se on kohtuutonta nyt siihen liiketoimintajaosto ja esitelle Ylirajalla käydä päälle tästä päätöksestä ja tästä käsittelystä, että liiketoimintajaosto on listaa, mutta liiketoimintajaosto aika paljon tulee asiantuntijoita ja niin pois, ja liiketoimintajaosto aloitti nimenomaan tämän vuoden alusta. Eli minusta on kohtuutonta koko tätä virhe, mikä valtuustossa nyt tai päätös jotakin sellaista, mitä ei ole toteutettu, laita se liiketoimintajaosto erityisesti esitellä Ylirajalla. Eli nyt täytyy olla sen verran kohtelias, että ei tämä nyt liity mihinkään siihen, näihin päivimääriin ja niin poispäin. Me kuultiin vesilaitoksen johtaja siihen ja kysyttiin tätä asiaa ja hän perusteli omasta näkökulmasta tätä asiaa ja liikelaitoksen näkökulmasta ja niin poispäin. Eli sillä tavalla ei ole kävelty eikä valtuustokaan ketään siihen, mutta mun mielestä se ei kannattanut sitä liiketoimintajohtajaa eikä Ylirajalla sotke tähän asiaan. Valtuuston kokoonpanossa on jälleen tullut muutoksia, poistunut Laila Koskela työesteen vuoksi ja paikalle saapuu Antti Sireeni. Ja valtuusto on täysilukuinen. Ja seuraava varsinainen puheenvuoro, Tiina Elovaara. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuohon Aleksovskin kommenttiin, että kyllä se Tampereen vesi siinä on ensin kävellyt valtuuston ylitse. Ja se on nyt se asia, mistä täällä tulisi keskustella. Ensinnäkin minusta oli hyvin harmi, kuinka vähän valtuutettuja täällä salissa tässä asian käsittelyssä nyt alkuun oli, onneksi nyt jo enemmän. Tässä on kuitenkin kysymyksessä kaupungin omistajaohjauksen epäonnistuminen, joka on tullut tämän asian kautta hyvin näkyväksi. Tunneliasiassa aina argumentoitiin, että aiemmat valtuustot on päättänyt näin ja sen takia päätökset ovat vakavia, niitä on noudatettava. Jotenkin tässä asiassa tämä ei enää pädekään. Nyt aiemmilla päätöksillä ei olekaan väliä. Tämä asia sysätään Tampereen veden vastuulle, mutta entä kun Tampereen vesi ei ole hoitanut tehtäviään? Luottamus tämän liikelaitoksen toimintaan on kyllä mielestäni tullut hyvin kyseenalaiseksi. Tämähän ei ole ainoa asia, jossa on ollut vähän hämmennystä. Lisäksi ihmettelen myös niitä kustannusarvioita, joita Tampereen vesi tämän urakan osalta on esitellyt. Ne on aika suuriksi saatu. Joiltakin muilta urakoitsijoilta suoraan kysymällä ne ovat hieman pienempiä. Ei tästä voi vetää kuin surullisia johtopäätöksiä. Kaiken tämän omistajaohjaussähläyksen lisäksi on todettava, että Tampere kohtelee haja-asutusalueitaan huonosti. Teiskoon ei ole investoitu oikeastaan mitään. Asia toisensa jälkeen jää tekemättä ja alueen annetaan näivettyä. Yhdyskuntarakenteen tiivistäminen ei voi tarkoittaa haja-asutusalueiden kuolettamista.
kannatan ehdottomasti Silvennoisen tekemää hylkäysesitystä. Seuraava puheenvuoro Arne Raevaara. Minulla on hyvä jatkaa, mihin valtuutettu Elovaara tuli äsken, mutta minulla on iso ongelma oli tässä, kun mä yritin pähkäillä kanssa niitä lukuja, joita tässä esiintyy. Mä olin paikalla katsomassa, kun Oriveren Korkeakosken välillä rakennettiin 160 mm levyinen paineviemäri. 2 vuotta sitten rakennettiin, niin rakentamiskustannus oli noin 50 € metriltä. Onhan selvä, että tässä on niin maastollisia eroavaisuuksia ja on niin kuin kustannuksiin vaikuttavia tekijöitä, mutta minua ihmetyttää, kun mä pääsin tässä laskuissa, että Tampereen veren Pesosen hinta-arvio on noin 336 € metriltä. Tämä on noin melkein 7 kertaa kovempi hinta-arvio tässä. Siellä voi löytyä selittäviä tekijöitä, mutta ehkä yksi tärkeä selittävä tekijä liittyy siihen, että tähän investointina on suhteellisen pieni mietittyä sen hyötyihin. Ikään kuin mietitään Tampereen, mikä on ongelma kaupungin kaavoituksessa, on omakotitonttien puute. Ja Teisko, joka muodostaa noin 3/4 Tampereen pinta-alasta, se on luonteva paikka rakentaa maaseutumaisia asutusalueen kaltaisia omakotitaloja. Ongelma on se, että taloudellista hyötyä tulee näihin kerrostalolähiöiden rakentaminen, niin pyritään ehkä osaltaan kysynnän ohjaamisella vaikuttaa sitä, että sitä asumismuotoa, mitä ihmiset haluaisivat asua, niin sitä ei tarjota. Se on ikävä Tampereen talouden kanssa. Mä ymmärrän, että se on hyötyä, en lähde nimeämään, aprikoimaan mitään, mutta että häviäjänä on ikään kuin myös Tampereen kaupungin talous. Se on noin 100 000 kivirakentajien kokouksessa, jossa kävin kuuntelemassa, oli Leka-firman toimitusjohtaja tai joku vastaava henkilö arvioi, että noin 125 000 € ja 125 000 € ja joka ikisestä omakotitalon rakentamista ikään kuin pyörimään rahaa siihen talouteen. Tampereen kaupunki tarvitsee tällä hetkellä tällaisia talouden niin kuin piristeitä. Yksi on se, että annetaan mahdollisuuksia siihen suuntaan, että Esko-alueella voitaisiin rakentaa enemmän omakotitaloja. Ja yksi keino siihen olisi, mikä tähän edesauttaa, on tämän yhdyslinjan rakentaminen jo toteutetun asemakautetun alueen Kämmenniemen ja tämän ydinkaupungin välillä, koska tämä mahdollistaa jatkossa isomman asutusmäärän rakentamisen tai ajama-alueen laajentamisen. Ja mun mielestä tämä on niin kuin, tämä kustannukset ihan marginaalisia siihen hyötyyn nähden, joka tästä tulee. Ja tämä on niin voimakkaan niin kuin, tällainen niin kuin teiskolaisia ja hajautusalueen asukkaita yleensä ottaen niin kuin halveeraava tämä pohjaesitys, että mä tosiaan mielellään kannatan tätä Seppo Silvennoisen hylkäysehdotusta. Ja seuraava puheenvuoro Jukka Gustafsson. Joo, arvoisa puheenjohtaja, täällä valtuutettu Elovaara muuten asiallisen puheenvuoron lopuksi minusta kyllä nyt sortui tämmöiseen perussuomalaiseen populismiin todetessaan, että valtuusto olisi antanut Teiskon näivettyä vuosikymmenten mittaan, erityisesti keskustan, kokoomuksen, sosiaalidemokraattien, vasemmistoliitonkin toimesta on tehty paljon töitä sen osin, että Kämmenniemen kohdalta Terälahdenkin terveys-, sosiaali-, sivistyspalveluista on pidetty kiinni. Liikennettä, ihmisten liikkumista on subventoitu siten, että he ovat tasa-arvoisia kantatamperelaisten kanssa ja niin edelleen. Minusta nyt tämä kannattaa muistaa. Mutta itse tästä asiasta, niin olen Asukasillassa aikanaan, niin kuin täällä viitattiin, niin sitoutunut siihen, että tämä Kämmenniemen yhdistettäisiin tähän kantakaupungin vesi- ja viemäriverkkoon Sorilaan. Niin kuin osa tietää, niin olen aikanaan asunut ja vaikuttanut Teiskosta ja kuulun edelleenkin Teiskon työväenyhdistykseen. Olen sen johtokunnan jäsen ja tunnen tämän asian aika hyvin. Ja minusta oli kyllä tärkeää kuulla esimerkiksi valtuutettu Safaittelin näkemys siitä, että on oikeus ja kohtuus, että tämä asia
hoidetaan kuntoon. Valtuutettu Sipilä totesi, että on tämä häpeällinen juttu, että tässä tilanteessa ollaan. Enkä nyt sitten halua käyttää kokouksen aikaa sen enempää. Tässä on nämä näkökohdat tullut ja olen kyllä tukemassa valtuutettu Järvisen lausumaesitystä, että siirtoväli toteutetaan viimeistään seuraavana vuonna sen jälkeen, kun valmisteilla oleva Tarastajärvi, Olkahivinen, Rauhanniemi uusi viemäriyhteys on valmistunut. Ymmärrän, että myöskin valtuutettu Hanhilahti on ollut tätä valmistelemassa ja uskon, että se on hyvin asiantuntevasti tehty. Pahoittelen sitä, että minulla oli ihan asiallinen este en voinut osallistua valtuustoryhmäni kokoukseen. Olisin siellä kyllä leijonan lailla kamppaillut tämän asian puolesta, mutta joudun olemaan poissa. Pahoitteluni ryhmän jäsenille siltä osin, että joudun tässä nyt vähän toimimaan vastoin periaatteitani, mutta elämä on joskus tällaista. Myönnän repliikkipuheenvuoron tähän. Jani Moisio. Joo, tuosta maaseudun näivettymisestä sen verran, että olen 23 vuotta asunut sieltä ja kulkenut joka päivä tänne Kivikylään töihin. Nykyisin biokaasuautolla sitten, että on koittanut omaa jalanjälkeeni tähän maailmaan tehdä, mutta siis näivettynythän se on. Palvelut on lähtenyt, koulut on vähentynyt, rakennuslupien saaminen on hankaloitunut, terveyskeskukset on viety kauemmas. Mutta tätä näivettymistä voi myös kutsua, että on säästetty, eli kaupungin verorahoja on säästetty Teiskon kustannuksella. Mutta kyllä se paikkansa pitää, että näivettelyssä on 23 vuoden aikana se palvelutaso, mikä Teiskossa on. Ja tämä viemäri varmasti auttaa sen näivettymisen vähentymistä. Varsinainen puheenvuoro seuraavaksi Timo Hanhilahti. Arvoisa puheenjohtaja, Mikko Aaltonen tuossa totesi, että Järvisen ehdotus tuli vähän nopeasti ja yllättäen. Tässä on moni asia ollut matkan varrella tullut nopeasti ja yllättäen jo 2008 vuodesta lähtien näköjään, mutta se, että mistä siinä on kysymys, niin vielä tarkentaisin sen, että siis kysymys on siitä, että Tampereen Vesihän on rakentamassa sinne kahta hyvin merkittävää paineviemäriyhteyttä, joka menee nyt sitten sinne hyötyvoimalaitokselle eli Tammer Voima-osakeyhtiölaitokselle, ja täällä on hallituksen puheenjohtaja Peter Löfberg paikalla, ja Löfberg voi varmaan kertoa, milloin se laitos ja vesijohto tai viemäri sinne tulee, eli silloin niin kun tämä myöskin aikakartalla päästään niin kuin oikeaan kohtaan. Tässä ei ole mitään epäselvää sikäli. Ja seuraava puheenvuoro Anna-Kaisa Heinämäki, ole hyvä. Kiitoksia. Mä ymmärrän myös tätä yhdyslinjan rakentamista koskevan hämmennyksen oikein hyvin ja ymmärrän myös tämän paikallisten asukkaiden aktiivisuuden tässä asiassa, ja se on hyvä keskustelu käydä nimenomaan siitä, että mikä on ponsien ohjaava vaikutus. Mutta ainakaan kun mä luin tätä kaupunginhallituksen pohjana olevaa esitystä, niin mä en näe tällä hetkellä oikeastaan mitään syytä, miksi me ei noudatettaisi tätä virallista investointisuunnitelmaa, mikä meillä on. Eli kun siellä just todetaan, että yhdyslinjan suunnittelu käynnistetään, kun Nurmisorilla yleiskaava on valmistunut ja rakentamiseen varaudutaan vuoden 2018 jälkeen, niin mun mielestä tämä on taloudellisesti järkevintä ja koko Koillis-Tampereen kokonaiskehittämisen kannalta tarkoituksenmukaisin tapa edetä. Mun mielestä tässä kaupunginhallituksen pohjaesityksessä otetaan myös kantaa nimenomaan siihen, miten me Koillis-Tampereen aluetta kehitetään. Mun mielestä se on eri asia kuin näivettäminen, mistä tästä puhutaan täällä näin. Täällä on vielä 2 repliikkipuheenvuoroa. Ensin Jukka Gustafsson. Niin, arvoisa puheenjohtaja, kiinnitän teidän huomiotanne siihen, että aloitan puheenvuoroni, arvoisa puheenjohtaja. Mua jossain määrin rasittaa tämä villitys, että kaikki kiittää
puheenjohtajaa, joka virkansa puolesta antaa aina kaikille puheenvuoron. Mutta ottakaa tämä tämmöisenä iltamyöhäisenä filosofointina. Kyllä se kiitoskin on varmaan paikallaan. Mutta arvoisa puheenjohtaja, minulla oli asiaakin. En ryhdy perussuomalaisten kanssa viisastelee, mitä verbi näivettyä tarkoittaa. Olen ollut valtuustossa 20 vuotta sitten, kun Teiskossa silloin asuneena voimakkaalla, mutta pienellä ryhmällä ja yhteistyöllä eri puolueiden kesken pidimme monta vuotta pystyssä Velatan koulua jo vielä alla 20 lapsella. Mutta sitten kun se lapsimäärä rupesi menee 15, niin kyllä se Velatankin koulu sitten vaan jouduttiin lopettaa. Mutta ei tämä näivetty mistään, jos lapsia ei sitten Pohjan peruskoululla ole. Velatan koulu muistetaan täältäkin kateederin takaa, mielenkiintoinen asia muistettavaksi. Seuraava repliikkipuheenvuoro, Peter Löfberg. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu Hanhilahti kysyi tästä hyötyvoimalasta, sen mahdollisesta viemäriputkesta en tiedä, mutta tarkoitus on, että hyötyvoimala on käytössä ennen vuodenvaihdetta 2015-2016, eli valmistunee 2015 loppupuolella, sanoisin marras-joulukuussa. Keskustelu asiasta on päättynyt ja totean, että keskustelun kuluessa on tehty 2 kaupunginhallituksen ehdotuksesta poikkeavaa ehdotusta, 1 muutosesitys ja 1 hylkäysesitys. Ja luetaan ne sitten vielä. Vuoden 2013 talousarviokirjassa on oleva Kämmenniemeä koskeva tekstilisäys poistetaan ja lisämäärärahaa yhdyslinjan rakentamiseksi Sorilan ja Kämmenniemen välille ei sisällytetä vuoden 2013 talousarvioon. Kämmenniemen-Sorila siirtoviemäri toteutetaan viimeistään seuraavana vuonna sen jälkeen, kun valmisteilla oleva Tarastejärvi-Olkahinen-Rauhanniemi uusi viemäriyhteys on valmistunut. Ja tämä oli Matti Järvisen muutosehdotus, jota on kannattanut Yrjö Schaafvaitteli. Ja sitten se hylkäysesitys, ja se oli tässä. Ja hylkäysesityksen on tehnyt Seppo Silvennoinen, ja sitä on kannattanut Satu Sipilä, Jari Heinonen, Tiina Elovaara. Ja sitten mennään eteenpäin. Voidaanko nämä ehdotukset hyväksyä yksimielisesti? Ei voida. Ja koska ehdotuksia ei ole hyväksytty yksimielisesti, meidän pitää äänestää asiasta ja teen seuraavan äänestysjärjestysehdotuksen ensin. Ensimmäisessä äänestyksessä ovat vastakkain kaupunginhallituksen ehdotus ja valtuutettu Matti Järvisen muutosesitys. Toisessa äänestyksessä ovat vastakkain ensimmäisessä äänestyksessä voittanut ehdotus ja valtuutettu Seppo Silvennoisen hylkäysehdotus. Ja äänestysesitys hyväksyttäneen. Hyväksytty. Ja teen seuraavan äänestysesityksen. Ne, jotka kannattavat kaupunginhallituksen ehdotusta, äänestävät jaa, ja ne, jotka kannattavat valtuutettu Matti Järvisen ehdotusta, äänestävät ei. Äänestys alkaa. Äänestys päättyy ja ja-ääniä on tullut 42, ei-ääniä 25, tyhjiä 0, poissa 0 ja ääniä yhteensä 67. Äänestysesitys todetaan. Ja nyt sitten voittanut esitys tulee. KH-esitys vastaan voittanut esitys.
Ei kun hetkinen. KH. Joo, Seppo Silvennoisen hylkäysesitys vastaan voittanutta ehdotusta. Ja voidaanko tämä hyväksyttyä yksimielisesti? Ei voida, joten siitä tulee myöskin äänestää. Ja teen seuraavan äänestysesityksen. Ne, jotka kannattavat kaupunginhallituksen esitystä, äänestävät jälleen jaa, ja ne, jotka kannattavat valtuutettu Silvennoisen hylkäysehdotuksen, äänestävät ei. Äänestysesit hyväksyttäneen hyväksytty, ja äänestys alkaa. Ja äänestyksessä on annettu jaa-ääniä 50, ei 16. Tuossa tuli vielä. Todetaan, että äänestys päättyy, siinä tuli vielä yksi ääni. Ja todetaan äänestyksen tulos, jaa-ääniä 50, ei 17, tyhjiä 0, poissa 0 ja ääniä 67. Joten todetaan tämän äänestyksen jälkeen, että kaupunginhallituksen esitys on tullut myöskin valtuuston päätökseksi. Näin. Haluatko sinä mennä sinne? Ja siirrytään kohtaan 259, eli ilmoitus valtiovarainministeriölle kuntarakenneuudistuksen liittyvästä selvitysalueesta. Ja avaan asiasta keskustelun. Ja ensimmäinen puheenvuoro, Ilkka Sasi, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. On hyvä, että ilmoitus on tehty ja se on sinänsä erinomaisesti valmisteltu. Tästähän seutukuntakokonaisuudesta Hämeenkyrö puuttuu ja Hämeenkyrön, joka on yhdyskuntarakenteeltaan hyvin lähellä Tamperetta, niin Hämeenkyrön on nyt sitten syytä valtakunnan tasolta. Hämeenkyröllä annetaan varmasti sitten linjavedot tulevaisuudessa siitä, että pistääkö valtio heidät sinne kokonaisuuteen mukaan. Mutta tämä Hämeenkyrö. Ja keskustelu päättyy ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksytty. Ja siirrymme pykälään 260. Korkeimman hallinto-oikeuden päätös tarkastuslautakunnan erottamista koskevassa asiassa. Ja avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoro, valtuutettu Luoto, olkaa hyvä. Joo, tässä ennen kokousta niin kaupunginlakimies tuli sanomaan minulle, että mä oon jäävi tässä kokouksessa puhumaan. Eikö tämä kuitenkin, tämä on tiedoksi tämä valtuustolle, niin mielestäni mä voin olla hyvin edustaa täällä itseään. Kiitoksia. Pyytäisin kaupunginlakimies Arniota avaamaan tätä kantaansa. Heikki Luoto on ymmärtääkseni tässä asiassa tehnyt valituksen ja hän on esteellinen. Se koskee häntä henkilökohtaisesti. Tästähän on aikanaan ollut puhetta ja edellisen kerran vastaavassa tapauksessa oli vielä Kuntaliiton lausunto, missä todettiin esteellisyys tämmöisessä tapauksessa. Asia on selkeä, ei ole mitenkään rinnanainen eikä tulkinnanvarainen. Eli tässä oli kaupungilla Arne Raivaara, älkää nousko penkistä, en ole teille vielä puheenvuoroa antanut. Tässä on meillä nyt siis kaupunginlakimiehen näkemys asiasta, että Luoto on tässä valituksessa asianosaisena esteellinen käsittelemään tätä asiaa. Mikäli valtuutettu Luoto ei ymmärrä itse jäävätä itseänsä, niin silloin puheenjohtajan tehtävä on tuoda tämä asia toimielimen päätettäväksi ennen kuin muuhun keskusteluun mennään. Tiedustelen tässä vaiheessa Luodolta, että haluaako hän jäävätä itseänsä vai päättääkö toimielin asiasta? Selvä. Eli valtuutettu Luoto katsoo, että ei ole jäävi tätä asiaa käsittelemään. Ja kun meillä on...
Työjärjestyksen annajossa liittyy ihan välttämättä tähän. Sähköpostiviesti, jota kiersit edelleen lähettämässä, ei se ollut mikään lausunto, vaan se oli höpö-höpö-viesti. Ja tämä kyseinen, eikö mä haluan, että mietitään tämä sitä, ei ole Arne Raivaara, tämä ei edelleenkään ole työjärjestyspuheenvuoro, mitä te puhutte. Hallintolaki on mun mielestä täysin yksiselitteinen. Nythän ei asia ratkaista. Asian käsittely on tapahtunut Valtuutettu Raivaara, kun te pyydätte työjärjestyspuheenvuoroa, niin silloin te pidätte työjärjestyspuheenvuoron, ette mitään tällaista yleisluontoista puheenvuoroja. Edelleenkin minä olen teille lähettänyt sen sähköpostin, mistä äsken minua moititte. Ja jos ei työjärjestyspuheenvuoroja ole, niin menemme sitten äänestykseen tästä asiasta. Eli minun äänestysehdotukseni on sen kaltainen, että valtuutettu Luoto, esteellinen jaa, ja hän ei ole esteellinen, on ei. Hyväksytäänkö tämä äänestysesitys? Hyväksytty. Ja äänestys alkaa. Ja äänestys päättyy. Äänestyksessä on annettu 50 jaa-ääntä, 10 ei-ääntä, 4 tyhjää ja 3 poissa. Ääniä yhteensä 64 ja todetaan tässä välissä, että valtuutettu Luoto on todettu esteelliseksi ja hän poistuu tämän pykälän käsittelyn ajaksi valtuuston kokouksesta. Ja sitten eteenpäin varsinaisissa puheenvuoroissa. Ja ensimmäisenä valtuutettu Löfberg, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tämä on mielenkiintoinen tapaus kaiken kaikkiaan ja tekisi mieli palata siihen, kun me joskus tästä asiaa keskusteltiin. Mutta menen osittain sivupolkua ja tulen tähän kokouksen yhteen edelliseen pykälään tässä, kun hallinto-oikeus erottamisperusteen oikeudellinen arviointi toteaa, että tarkastuslautakunnan esityslistalla ollut niin ja niin ja vuotanut ulkopuolisille tietoa luottamuksellisesta asiasta. Minä luen sen niin, että hallinto-oikeus ottaa kantaa myös epäsuorasti siihen, saako valtakunnan kokouksesta lähettää twittejä, mennä Facebookiin tai vastaavaa, koska sekin on suljettu tilaisuus ja kuitenkin pidetään blogeja kokouksessa, siteerataan sanatarkasti, mitä siellä sanotaan sun muuta. Mun mielestä tämä hallinto-oikeuden päätös pitää nyt ymmärtää sellaisena, että suljetusta kokouksesta ei saa vuotaa tietoa. Viemäriputkea, ja ainakin toisilla oli halu viemäriputkella tehdä kaavoitusta. Kuitenkin ikään kuin moitittiin muita toimijoita, paitsi valtuustoa. Kuitenkin valtuustolla on kaikki valta tässä. Me ollaan kuitenkin rakennettu omat sääntömme niin, että vesilaitoksen johtokunta valitsee toimitusjohtajaa ja valtuusto valitsee epäsuorasti ton johtokunnan. Me voidaan erottaa johtokunta milloin tahansa, jos ei noudata meidän tahtoa. Me ollaan sillä asialla, mitä nyt käsitellään, osoitettu, että koko lautakunta voidaan erottaa. Eikä tarvitse olla muuta syytä kuin luottamuspula. Kiitoksia. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Raivaara, olkaa hyvä. Koska keskustelun alussa lakimies käytti perusteluna nyt jäävätä tässä tapauksessa toisen henkilön. Ensimmäistä kertaa niin käytettiin tätä sähköpostikirjavaihtoa, jonka Sanna-Maria Kaupunkiliiton jokut Patrik ja Nikon kaupungin puolella. Tällaista sähköpostikirjavaihtoa, joka täällä siis eessä luettiin, ja mä sain tämän sillä luvalla, että Sanna-Maria on määrittänyt, että en halua, että minun ja kolmannen osapuolen sähköpostivaihtoa välitetään laajuna tai muinakaan jakeluina. Tässä kuitenkin lakimies totesi,
että tämän sähköpostin sisältää nyt tieto ikään kuin nyt jääväs jonkun henkilö analogisessa tapauksessa täällä. Mun mielestä tämä pitäisi niin kuin toisella tapaa lähteä. Mä ymmärrän se hyvin, kun enemmistö haluaa niin kuin nämä spitaaliset äänestää ulos. Ja nyt tällä hetkellä spitaalinen ryhmä on perussuomalaiset. Mutta tämä ongelma on ihan oikeasti pitemmässä juoksussa, kun me hyväksytään tällainen menettelytapa, että luottamuselin-organisaatio enemmistö voi äänestää, yksi yli puolet, voi äänestää yksi vaille puolet ulos salista aina. Niin me ollaan sellaisella tiellä, että vaikka mä ymmärrän se, että hetkellisesti joku kuvittelee, että näin tulee valtaa, kun joku henkilö, joka tietää jostain asiasta, ei pääse puhumaan. Niin mun mielestä niin tähän menettelytapana, koska mikä tässä on kiusallisinta on se, että arvioinnin mukaan tämä on Suomen lainsäädännön vastainen menettelytapa. Ja ongelma on se, että kun tämä ei ole valituskelpoinen ratkaisu, tätä ei voi siirtää hallinto-oikeuteen, niin tämä on sillain, tämä vääristää ikään kuin tällaista valtuuston asetelmaa. Ja mä en missään tapauksessa toivon, että olkoon se valtaryhmittymässä mikä muu ryhmä tahansa, että tätä ei käytetä, ei Tampereella eikä muissakaan Suomen valtuustoissa ikään kuin vallankäytön muotona, poliittisen vallankäytön muotona sitä, että valtuustosta äänestetään spitaalisena ne henkilöt ulos, jotka ikään kuin tietää jostakin asiasta, voi valottaa kolikon toista puolta. Mä ymmärrän sen, että Heikki Luodolla on, niin kuin moni kokee, ollessansa eri poliittisessa ryhmässä, että hänellä on vääriä mielipiteitä. Hänet on Tampereen kaupunkilaiset äänestänyt tähän valtuustosaliin. Ja mun mielestä niin kuin muilla valtuutetuilla ja valtuustolla ei ole sitä oikeutta lainvastaisilla perusteilla lähteä esittämään. Mutta hei, mä otan sen toisen puheenvuoron, mä haluan lukea hänen viestinsä tähän valtuustosalille. Kiitoksia ja kommenttipuheenvuoro. Valtuutettu Sirkka-Liisa Virtanen, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, arvoisa puheenjohtaja, jos tässä näin Gustafssonin opetusta yrittää ottaa opiksensa. Minusta Raevaara nyt loukkaa kaikkia valtuutettuja tässä näin syyttämällä meitä siitä niin, että tämä on niin jotenkin puoluepoliittista vallankäyttöä. Tämä on niin ihan alkeissa silloin, kun itse 8 kautta sitten olen tullut niin näihin kuvioihin mukaan. Viimeistään silloin on jo koulutettu siitä niin, että niitä omia asioitaan ei olla täällä hoitamassa. Eli silloin, kun käsitellään niitä asioita, jotka koskettavat sinua henkilökohtaisesti, niin täytyy kieltäytyä, jäävätä itsensä asian käsittelystä, jotta myöskin kansalaisten luottamus näitä elimiä kohtaan voisi säilyä. Jos niin kuin aina välillä kuulee syytettävänä, että täällä hoidetaan vain omia asioita, niin nimenomaan se niin, että sä itse olet omassa asiassasi täällä paikalla, ei sitä luottamusta rakenna. Tässä ei ole mitään puoluepoliittista. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Koskinen, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, olen ihan samaa mieltä Sirkka-Liisa Virtasen kanssa, että nythän ei ole kysymys Luodon mielipiteestä missään kohdin. Ei siitä ole kysymys, vaan kysymys siitä, että tässä puhutaan hänen omasta asiasta ja hän on jäävi käsittelemään sitä asiaa. Kiitoksia. Seuraava repliikkipuheenvuoro, valtuutettu Roivainen. Arvoisa puheenjohtaja, ihan samaa mieltä kuin edelliset puhujat tässä. Tässä oli juridiset perusteet tälle menettelylle. Vähän huolissani kuuntelen tätä Raevaaran puhetta tästä sähköpostilukemisesta täällä valtuustosalissa. Meillä on edelliseltä valtuustokaudelta semmoisia kokemuksia, että täällä jouduttiin lehteri tyhjentämään, täällä radiovastaanottimet suljettiin, kun yksilöasioita käsiteltiin. Semmoiseen pisteeseen me ei voida tänään mennä. Kiitoksia ja valtuutettu Raevaara. Mä haluan lukea sen Heikki Luodon viesti, että korkein hallinto-oikeus päätti sitten 2 vuoden 3 kuukauden miettimisen jälkeen hylätä Heikki Luodon valituksen, joka koski hänen erottamistaan tarkastuslautakunnasta. Heikki Luodo kiittää erottamiseensa osallistuneita valtuutettuja virkamiehiä. He ovat tahtomattaan tukeneet Luodon vaalikampanjointia. Kunnallisvaaliäänimäärä yli 3-kertaistui. Eduskuntavaaleissa Luoto sai ensikertalaisena yli 4000 ääntä. Vakavammin puhuen, kyseenalaisen päätöksen perustelut antavat aihetta miettiä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen valittamista. Valtuutettuja ja virkamiehiä kehottaisi olemaan erottamatta tunkijoita pöyhiviä luottamushenkilöitä. Paras omatunto saavutetaan keskittymällä kaupungin ongelmiin, jotka eivät välttämättä näy Transparency Internationalin
ja Grecon tutkimuksissa. Mä näihin erillisiin arvioihin. Ilman muuta olennaista on se lainsäädännön noudattaminen. Mun äskeinen väite liittyy siihen, äsköspäätöks ei noudatettu. Ja mä haluan siitä osin liittyä tähän korkeimman hallinto-oikeuden 7.9.2012 talteen numero 2358 tekemään päätökseen. Tässä on niin kuin lehdistötiedote. Tampereen kaupungin hallintoon on valitettavasti peseytynyt epäterveitä toimintatapoja. Yksi niistä on avoimuuden puute. Esimerkiksi julkisia asiakirjoja on vaikea saada lain edellyttämällä tavalla. Hallinto-oikeus on nyt toimestani linjannut, että Tampereen kaupungin nykyinen asiakirjojen salaamiskäytäntö on lainvastainen. Päätös itsessään on merkittävä. Sen ansiosta päätöksentekoon liittyvä korruptio ja hyvävelijärjestelyt on toivon mukaan hieman helpompaa tuoda julkisuuteen. Myös normaali asioinnin pitäisi olla astetta helpompaa, jos asiakirjat ovat lain edellyttämällä tavalla kaupunkilaisten saatavilla. Tulevaisuus näyttää, kuinka tällä hetkellä valtaa pitävät aikovat noudattaa hallinto-oikeuden päätöksiä. Ja repliikkipuheenvuoro apulaispormestarivaltuutettu Parviainen. Jatkuva vihjailu ja syyttely hyväveliverkostoista ja suoranaisista salaliitoista on todella mautonta tässä salissa. Ja päätän keskustelun. Ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen? Hyväksytty. Ja siirrymme pykälään 261 ja kutsumme valtuutettu Luodon takaisin saliin tässä välissä. Eli siirrymme pykälään 261 korkeimman hallinto-oikeuden päätös Lahdesjärven osayleiskaavaa koskevassa asiassa ja avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen? Hyväksytty. Ja siirrymme pykälään 262. Asemakaavan numero 8382, Härmälä 76815, Perkionkato 63 sekä Vähäjärven puiston virkistysaluetta Härmälän saunan laajennus tuetun asumisen yksiköllä. Avaan keskustelun ja ensimmäinen puheenvuoro valtuutettu Heinonen, olkaa hyvä. Johtaja Härmälän asukkaana totta kai otan tähän asiaan kantaa. Tässä on kysymys siitä, että Härmälän saunan alueelle ja Vähäjärven puiston kylkeen halutaan TVA eli Tampereen vuokra-asunnot Oy haluaa laajentaa vanhaa saunarakennusta ja rakentaa tuetun asumisen yksikön sekä joitakin palvelutiloja. Tähän hyvä alue, koska tällä alueella on jo ennestään tuettua asumista 2 TVA-talossa ja alueella on myöskin sosiaalista isännöintiä harjoitettu jonkin aikaa. Ja muistan, kun aikanaan Irene Roivaisen ja Satu Ylisen kanssa teimme tutkimuksen Köyhä byrokratia rattaissa, niin meillä oli tältä alueelta aika paljon asukkaita, nimenomaan tuetun asumisen asukkaita haastateltavana, ja heidän palauteensa oli varsin myönteinen. Eli he kertoivat, että tämä tuettu asuminen on erinomaisen hyvää palvelua, ja se palaute oli kaikkinensa hyvin myönteistä, ja sitä toivottiin sen tyyppistä toimintaa lisääkin, ja se kieltämättä on hyvää syrjäytymisen vastaista työtä. Se on tosi hyvää ja tärkeää. Ja samoin myöskin alueen asukkaat alueella, jossa on vuokra-asuntoja ja omistusasuntoja aika lailla rinnakkain, niin alueellahan oli pieniä konflikteja aikaisempina vuosina, pieniä yhteenottoja, voisiko sanoa, ei yhteydenottoja, vaan yhteenottojakin aina ajoittain. Ja nyt kuitenkin tämän tuetun asumisen ja sosiaalisen isännöinnin kautta tilanne on aika hyvin rauhoittunut, ja näkisin, että tämä hanke on myöskin erittäin tärkeä ja hyvä. Että tämä on niin kuin aidosti syrjäytymisen vastaista toimintaa, mitä tähän mahdollisesti tulee, ja myöskin tämmöistä hyvää köyhyyspolitiikkaa. Tässähän tietysti pääosin nämä tuetun asumisen asukkaat on tämmöisiä varsin köyhiä yksin asuvia miehiä. Eli pidän tätä asemakaavaehdotusta oikein hyvänä, ja tämä on paikkana myös erittäin hyvä, ja ehkä myöskin Härmälän sauna nousee tässä sitten uuteen kukoistukseen, jolloin sillähän on valtava menneisyys ja hyvä nykyisyys, mutta näkisin, että tämän asemakaavan myötä sillä on myös erinomainen tulevaisuus. Eli hyvä kaava kaikkinensa. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Aaltonen.
Joo, kiitos puheenjohtaja. Jari Heinonen piti oikein hyvän puheenvuoron tästä ja laajan ja seikkaperäisen jo. Ja olen hänen kanssaan samaa mieltä, että sen myötä, mitä nyt lyhyen apulaispormestariuteni aikana on näihin asioihin ehtinyt tässä tutustua, niin näyttää tuettuun asumisen toiminta on kannatettavaa ja myöskin on hyvä sitten se, että tämä Härmälän toiminta on ymmärtääkseni siellä toiminut varsin hyvin ja myös sen ympäristön kanssa ja näin edespäin, niin pitäisin tätä hanketta oikein hyvä. Kiitoksia. Päätän keskustelun ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen hyväksytty. Siirrymme pykälään 263, asemakaava numero 8463. Avaan keskustelun, päätän keskustelun ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen hyväksytty. Siirrymme pykälään 264. Valtuustoaloite Tilakeskus liikelaitoksen toimintaperiaatteiden muuttamiseksi. Jari Heinonen ynnä muut. Avaan keskustelun ja valtuutettu Heinonen, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Ääneen nyt näin kokouksen loppupuolella ja ihan solkenaan, mutta hyvä näin, hyvä näin. Asia on taas tärkeä. Eli nyt kun kaupungissa on kovat säästötalkoot meneillään, niin olen tällä aloitteella, jossa on muutama muukin allekirjoittanut, kiinnittänyt huomiota siihen, että viimeisten vuosien aikana Tilakeskus on noin 130 miljoonan euron liikevaihdolla tuottanut lähes 50 miljoonan euron liikeylijäämän. Ja nyt kun katselen tätä talousarviokirjaa, niin huomaan, että se liikeylijäämä on hiukan nyt, tuossa se oli 2012 lähes 50 miljoonaa, mutta se on siitä hiukan tullut alaspäin, mutta edelleenkin pitkälti päälle 45 miljoonan paikkeilla. Ja tässähän ongelma on se, että tavallaan tällaisten sisäisten vuokrien kautta kerätään tätä liikeylijäämää kaupungin omilta toimijoilta ja tätä kautta selvästi nostetaan palveluiden hintoja ylös. Ja tästä kaupunkilaiset palvelujen lopulliset käyttäjät eivät hyödy. Palveluiden hinta nousee ja mä väittäisin ihan niin kuin tarkastuslautakunta tarkastuskertomuksessa havaitsikin, niin meillähän on ollut iso trendi ulkoistaa palveluita ja mä väitän, että tämä sisäisten vuokrien avulla on helpompi ikään kuin myöskin ulkoistaa sikäli, että omien palveluiden hinta nousee hyvin keinotekoisesti. Tähän on kiinnitetty huomiota muissa kunnissa, valtiolla ja niin edelleen. Eli onko järkeä kerätä näin valtavia tuloja tilakeskus liikelaitokselle sisäisten vuokrien kautta? Ja nythän näissä vastauksissa tietenkin hyvin vahvasti todetaan, että sehän on hyvinkin järkevää, mutta itse olen kyllä hyvinkin eri mieltä. Toisaalta siellä kyllä todetaan, että tämä sisäisen hinnoittelun lähtökohdat on perusteltua arvioida liikelaitoskohtaisesti. Hinnoittelun tavoite muodostaa pohjaa sille, millainen kate hintaan sisällytetään vai sisällytetäänkö hintoihin lainkaan katetta. Ja tämän tyyppistä ajattelutapaahan tässä pyrin viemään läpi. Eli mä väittäisin, että tätä kautta meillä on mahdollisuus halventaa palveluiden tasoa ja käyttää sitä rahaa enemmän palveluihin tekeviin käsiin kuin sisäisiin vuokriin. Ja tämä on minusta se yksi hyvä tapa säästää kaupungin toiminnassa ja kohdentaa varoja, resursseja, mitä meillä on, niin oikealla tavalla oikeaan suuntaan. Eli tämä varmaankin on sellainen asia, josta me ollaan täällä puhuttu aika pitkään ja moneenkin kertaan, mutta mä uskoisin, että tämä asia niin kuin pikkuhiljaa alkaa tässä menee läpi. Ja nyt kun Tilakeskus on saanut uuden pomon, hän tulee vakanssia hoitamaan tuossa aika pian, niin nyt varmaan tätä uutta ajattelutapaa voitaisiin pikkuhiljaa lähteä Tampereen kaupungissa myöskin käytännössä toteuttamaan. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Sasi, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Täytyy Jari Heinosen kanssa siinä mielessä olla kyllä samaa mieltä, että jotta me pystytään yksityisen ja julkisen sektorin toimintoja aidosti vertailemaan, niin meillä pitää olla oikeat ja riittävät tiedot. Ja tämä on yksi semmoinen tapa peri isoja tilavuokria, että voidaan saada keinotekoisesti tätä julkisen sektorin toimintaa kalliimmaksi, mutta elikkä oikeat ja riittävät tiedot pitää olla valtuutettujen käytössä, kun näitä toimia
tehdään, mutta sitä ei jaksa uskoa, että täällä nyt niin kuin, että jos me näitä tilavuokria sitten alennettaisiin, että se jotenkin kaupungin kassaa lisäisi rahaa, että tämähän on niin kuin taskusta toiseen siirtely. Siinä voi olla kyllä tämmöinen sitten valtionosuuspuolella vaikutus, että me otetaan siinä takkiin, jos tämä meidän valtionosuusjärjestelmä toimii silleen, että se lopulta optimoituu tätä kautta, että meillä on vähän korkeammat vuokrat. Ja repliikkipuheenvuoro, valtuutettu Loukaskorpi. Valtuutettu Heinonen on tehnyt ihan hyvän aloitteen ja tämä on ihan hyvä keskustelun avaus. Nämä sisäiset vuokrathan aiheuttaa kaupungin esimerkiksi omille lukioille ongelmia, suuria ongelmia verrattuna yksityisiin lukioihin, että kyllä meidän täytyy jatkaa tätä keskustelua, mutta ei ehkä enää 8:20. Ja repliikkipuheenvuoro, valtuutettu Heinonen. Ihminen, että mielelläni jatkan keskustelua vielä 8:20, mutta en ehkä puolen yön jälkeen. Sasille toteaisin sen, että tietenkään tässä ei ole kysymys siitä, että jos tilavuokria alennetaan, että se tuo kaupungin kassaan lisärahaa, mutta siis jokainen ymmärtää, sen verran me ollaan kaikki kuitenkin tätä PISA-tutkimuksissa arvostettua koulujärjestelmää käyty, että me ymmärrämme, että jos me siirrämme sieltä rahaa palveluihin, niissä palveluissa on enemmän rahaa kuin aikaisemmin, kun me emme maksa niitä sisäisiä ylivuokria. Eli tämä itse asiassa, tähän johtaa tämä malli siihen, että sisäisiä eriä maksavat hallintokunnat, sosiaali- ja terveystoimi, koulutoimi, jossa on paljon työntekijöitä, paljon tiloja, niin näähän ikään kuin nämä näyttää tuhlailevaisilta ja sisäistä katetta vastaanottavat liikelaitokset tuottavilta. Tämä mallihan johtaa siihen, että nämä palveluja tuottavat yksiköt on tuhlareita, mutta tilakeskus on valtavan tuottoisa yksikkö. Ja repliikkipuheenvuoro, valtuutettu Schafaitel. Puheenjohtaja, toi kone petti taas, kesti nyt onneksi näin kauan. Ihan jonkun täytyy puolustaa tilakeskustakin ja mä teen sen. Tilakeskuksen sisäinen vuokravelotus on 2,52 € neliö. Se on Suomen halvin kunnista. Ja te puhutte kaikki, että se on kallis. Se ongelma on siinä, että meillä on näitä tiloja kaiken näköisissä vanhoissa tehdasrakennuksissa ja siellä on näitä kulmia ja sokkeloita ja mutkia ja portaita ja ties vaikka mitä. Ne on kaikki sitä maksettavaa neliöä. Mutta tilakeskuksen niin kuin velotusvuokra on Suomen halvin ja se on 2,52 € neliö. Kiitoksia. Ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Aleksovski ja sen jälkeen täällä näkyy vielä valtuutettu Kalevan puheenvuoro minulla ja sitten ei muita. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä kun se näkyy kuitenkin teille, ei ole pakko olla tässä. Niin tähän valtuutettu Sassi otti aivan oikea asia esille. Niin kyllä sen en tiedä, ei se mitä ongelma on, mutta tilakeskus on sellainen järjestelmä, että ne pääomavuokran kautta keräävät rahaa seuraavia remonttiin ja niin poispäin. Se on se semmoinen järjestelmä, joka on lyöty tätä Tampereetta ja rakennettu näitä mutta ongelma on siitä, että tämä pääomavuokra, joka on tällä hetkellä 7% siihen, niin se ei loppu koskaan. Meillä on sellaisia kiinteistöjä, jotka 20 vuotta ei ole tehty yhtään mitään, mutta ne maksaa pääomavuokraa koko aikaa. Niin että siinä mielessä nyt tästä uutta tilakeskuksen johtaja voisi vähän pohtia, että kyllä jokaisen ymmärrät, että jos jotakin remontoidaan ja rakennetaan, totta kai se vuokra on kalliimpaa ja pääomavuokra, mutta meillä on sellaisiakin päiväkotia ja niin poispäin, mitä monta vuotta ei ole tehty mitään ja maksaa sama prosentti pääomavuokraa. Se pitäisi varmasti joskus määritellä, kuinka kauankin tätä pääomavuokraa on olemassa, mikä ne prosentit siellä on. Mikä tulee, että Tampereella on halvin vuokra. Kyllä tuossa Hervannassa on myös kylmäkin varasto koulumaailmassa, joka maksaa 11 € neliön vuokraa kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Toistaiseksi viimeinen puheenvuoro, joka minulla täällä näkyy, on valtuutettu Kalevan puheenvuoro. Olkaa hyvä. Valtuutettu Heinosella oli hyvä aloite. Tässä on vaara, että oma tuotanto ajetaan alas, kun sen saadaan näyttämään kalliimmalle korkeiden vuokrien ansiosta. Jos enemmän palveluita ja toimintoja ulkoistetaan, niin kenelle tilakeskus sitten vuokraa tiloja ja tekee sen voittonsa? Ongelma on tila- ja tuottajamallissa se, että kaupungilla on omaa tuotantoa, jolle maksetaan joltakin momentilta kyllä kaiken aikaa palkkaa, vaikka kyseisiltä yksiköltä ei tilattaisi yhtään mitään.
kaupungin oma yksikkö näyttää silloin tehottomalle. Otetaanko kaupungin yksiköiden kustannukset seisonta-ajalta huomioon valitun edullisimman tarjouksen kustannuksissa? Ja keskustelu päättyy. Ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen hyväksytty. Ja siirrymme pykälään 265 valtuustoaloite kuntalaisten kansalaisraadin perustamiseksi Tampereelle, Aila Dündar Järvinen. Ja meillä ei edelleenkään tuolla näy nämä puheenvuoropyynnöt, mutta minulla ne näkyvät kyllä täällä koneella. Eli keskustelu aloittaa valtuutettu Dündar Järvinen, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan lyhyesti tein tämän valtuustoaloitteeni 1,5 vuotta sitten ja odottelinkin jo, että missä vaiheessa se tulee. Eli kansalaisraati aihe on mielestäni erittäin tärkeä ja tässä onkin hyvin valotettu tätä historiaa hieman tässä vastauksessa. Muun muassa Hervannassa on tämä Settlementtiliitto kautta tämä kokeilu ollut, mikä oli todella hyvä uutinen. Mutta ihan lyhyesti vielä totean tästä loppukappaleesta, mikä valmistelija Antti Leskinen on vastannut. Eli tässä niin kuin tavallaan ehkä tällaista kainoa vihreätä valoa näytetään. Eli pormestari on nimittänyt 2 työryhmää pohtimaan kuntademokratiaa, asukasdemokratiaa ja käyttäjädemokratiatyöryhmät. Ja niiden työ valmistuu ensi vuoden loppuun mennessä, joten odottelen mielenkiinnolla ja luottavaisesti, että tämä kansalaisraati-asiakin etenisi. Ja kuten tässä vastauksessa todetaan, niin työn aikana arvioidaan nykyiset vaikuttamisväylät ja luodaan suuntaviivat kuntalaisten kuulemiselle ja suoran osallistumisen kehittämiselle Tampereella. Ja mielestäni tällaiset innovatiiviset asiat olisivat tervetulleita myös Tampereella ja luotan siihen, että nämä työryhmät sitten ihan avoimin silmin käsittelevät tätä asiaa ja jään odottelemaan. Kiitos. Kiitoksia. Päätän keskustelun. Anteeksi, en päätä. Tässä selkeästi on nyt joku vika tässä järjestelmässä. Valtuutettu Roivaiselle puheenvuoro. Kiitän valtuutettu Aila Dündar Järvistä erittäin hyvästä valtuustoaloitteesta. Tässä vastauksessa viitataan todellakin Settlementtiliiton hankkeeseen, uusipaikallisuushankkeeseen, joka on toteutettu 3 suomalaisella paikkakunnalla Kemijärvellä, Vaasassa ja Hervannassa. Ja Hervannan kansalaisraati luovutti viime vuoden lopulla julkilausumansa Tampereen kaupunginvaltuustolle. Ja sitten päätin tämän vuoden alussa vähän vauhdittaa myöskin sitä raatityöskentelyä ja tein siitä valtuustoaloitteen koskien Hervannan kansalaisraatia. Ja se varmaan tulee vielä tässä myöhemmin käsittelyyn, joten asia etenee, uskon vaan Aila. Kiitos. Ja nyt tänne on tullut 2 puheenvuoropyyntöä valtuutetuilta Raevaara ja Heinonen ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Raevaara. Tosi hyvä aloite valtuutettu Aila Dündar Järviselle ja just kysymys on siitä, mikä on perussuomalaisille erittäin tärkeää, miten saisi kuntalaiset osallistumaan aktiivisemmalla tavalla kunnan asioiden hoitamiseen, ettei se jää tällaiseen epämääräisen kuppikuntien tehtäväksi, jossa hieman salamyhkäisesti näitä asioita päätetään. Mutta mä mietin sitä, että mäkin olen mukana muutamassa hyvässä tämän tyyppisessä kansalaisraadissa, ja voisi miettiä, että miten voisi esimerkiksi Rantaväen liikkeen niitä tietotaitoja hyötykäyttää nyt tässä taloudellisessa tilanteessa, missä me nyt ollaan. Ja repliikkipuheenvuoro valtuutettu Dündar Järvinen. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Kiitos Irene Roivaiselle tästä asian vauhdittamisesta ja myös valtuustoaloitteesta. Ja uskon, että mitä enemmän meitä tässä pitää tästä asiasta ääntä, niin aivan varmasti tulee positiivinen lopputulos. Kiitos. Ja tähän mennessä viimeinen puheenvuoro valtuutettu Heinonen. Aloite on tärkeä. Suora demokratia, suora vaikuttaminenhan on hirvittävän tärkeä tulevaisuuden asia ja kehottaisin ottamaan mallia, niin kuin monasti olen todennut, latinalaisen Amerikan sosiaali- ja terveysneuvostoissa, joissa osallistuva budjetointi on ihan arkipäivää. Ja se on aika monissa myöskin EU-maiden kunnissa arkipäivää. Eli me ollaan Suomessa tässä suhteessa paljon jäljessä. Eli kansalaisraatihan tavallaan sitä voisi ajatella, että se on samantyyppinen toimija kuin sosiaali- ja terveysneuvosto latinalaisessa Amerikassa, vaikka Brasiliassa. Ja sillä tietysti pitäisi olla jonkin verran sananvaltaa. Tietää osallistuva budjetointihan tarkoittaa sitä, että
on tietty määrä rahaa käytettävissä myöskin omalla alueella, missä se raati toimii tai neuvosto. Ja meillähän on sitten myöskin näiden lisäksi, mitä tässä on Antti Leskinen tuonut esille, niin meillähän on myös näitä asiakasraateja sosiaalipuolella ja KASTE-hankkeen yhteydessä on varsin hyvin toimiva asiakasraati, jossa on siis sosiaalitoimen asiakkaita keskustelemassa kaupungin työntekijöiden ja KASTE-hankkeen työntekijöiden kanssa siitä, miten sosiaalipalveluita voidaan kehittää. Ja itse olen käynyt semmoisessa keskustelemassa ja minusta se oli hyvin tämmöistä niin kuin osaavaa ja tietävää ja hyvää keskustelua, josta kyllä ehdottomasti sosiaalipuolella pitää ottaa ohjeita. Ja tietääkseni myöskin Mikko Aaltonen on siellä käynyt, että mä luulen, että sieltä on tullut myöskin korvan taakse hyviä vinkkejä. Mutta tämä on ilman muuta, suora demokratia on tulevaisuuden sana. Ja vielä puheenvuoropyyntö valtuutettu Sirkka-Liisa Virtanen, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tässä yhteydessä ei voi olla mainitsematta taas näitä Pirkkalan asiakasfoorumeita, joita on siellä 2009 saakka ollut ja jotka nimetään nykyään 3 vuodeksi kerrallaan. Ja niitä siellä on tämmöiset 9-henkiset asiakasfoorumit, jotka sitten kokoavat ympärille niitä kuntalaisia ja ne yhdessä ottavat kantaa sosiaali- ja terveyspalvelujen kehittämiseen nykyään sitten tämän valtuustokauden alusta saakka myöskin sivistyspalvelujen, kulttuuri- ja sivistyspalveluiden osalta. Eli on niin kuin niitä hyväksi havaittuja niitä pysyvä toimielin, jolla sitten on sananvaltaa näissä kehittämisessä. Mikä on tietenkin ihan järkevää, että silloin Pyytäisin nyt hiljaisuutta tänne valtuustoon. Täällä on aika paljon hälinää. Johtuukohan se siitä, että mä olen niin monta kertaa ennenkin tästä asiasta puhunut, mutta niitä tosiaan, että ei tarvitse mennä Brasiliasta asti katsomaan, vaan niitä löytyy tuosta naapurista Pirkkalastakin rajan takaa. Tosin ei vielä niin kuin osallistuvan budjetoinnin osalta siinä mittakaavassa ehkä mitä Jari Heinonen tarkoitti, mutta nyt hyvä alku on siellä ja siellä ei todellakaan pelkästään keskustella, vaan että ihan oikeasti tehdään aloitteita ja osallistutaan siihen kehittämistoimintaan ja näin poispäin. Kiitoksia. Kiitoksia. Vielä yksi puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Kaleva. Arvoisa puheenjohtaja, minun mielestä tämmöistä kansalaisen vaikuttamista ja äänen esiin tuomista siitä voisi enemmänkin keskustella, ja yksi on neuvoantava kansanäänestys, jota en ole vielä täällä itse nähnyt toteutettavan, mutta tärkeissä hankkeissa näkisin, että se on erittäin tärkeä työkalu ja se antaa pohjan niille päätöksille, isoille päätöksille, joita täällä tehdään. Nyt kun havaitaan, että neuvoantava kansanäänestyksessä voisi tulla väärä tulos, niin sitä ehkä sen takia ei haluta toteuttaa, mutta näkisin, että se on ainoa järkevä vaihtoehto suurissa linjauksissa. Sitten vielä toinen asia. Tuossa hetki sitten valtuuston puheenjohtaja Sanna Marin totesi, että tässä järjestelmässä on vika. Hän on aivan oikeassa. Meidän järjestelmässämme on valuvika. Ja omasta mielestäni tämä ilmeni pykälän 256 yhteydessä, jossa perussuomalaiset pitivät kaupunginhallitusta pystyssä miltei yksinään. He tukivat kaupunginhallituksen esitystä ratikkalinjauksesta, kun kaikki muut lipäsivät linjasta. Ja päätän keskustelun. Ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen hyväksytty. Ja siirrytään pykälään 266 valtuustoaloite virtuaalisen sosiaali- ja terveyskeskuksen perustamiseksi Tampereelle. Irene Roivainen ja Jari Heinonen. Avaan keskustelun ja ensimmäinen puheenvuoro valtuutettu Roivainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, vuosi sitten teimme opiskelijoiden kanssa opintomatkan pohjoiseen Suomeen ja myös Norjan puolelle, ja sieltä toimme Jari Heinosen kanssa tuliaisena tämän idean, johon nyt sitten meillä on tässä projektipäällikkö Outi Niemelän vastaus. Ihan hyvä vastaus muuten, mutta se on hieman puutteellinen. Jos te katsotte sitä meidän aloitetta, mitä se piti sisällään, missä me esitellään tätä Pohjois-Suomen virtuaalista sosiaali- ja terveyspalvelukeskusta, niin siinähän puhutaan nimenomaan neuvontapalvelusta, joka on myöskin, voi olla anonyymiä tai nimellä tehtyä, ja se on luottamuksellista ja siinä on tällainen tekniikka, joka on yhtä suojattua kuin pankkipalvelut, todetaan täällä meidän aloitteessa. Mihinkään tällaiseen ei viitata tässä vastauksessa, tässä puhutaan ajanvarauksesta ynnä muusta.
Eli se vuorovaikutteisuus, mikä liittyy tähän ideaan, niin on kokonaan jäänyt kommentoimatta. Ja tästä syystä ehdottaisin, että en tiedä mitä toimialaa Outi Niemelä edustaa, mutta ehkä tämä kannattaisi viedä lautakunnan kautta, ja siitä syystä esitän tätä uudelleen valmistelun ja pahoittelen valtuustoryhmille, että tämä idea on tullut niin myöhään nyt tässä, että toivottavasti otatte kuitenkin kopin. Kiitoksia ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Heinonen. Joo, kun olen tässä toinen tekijä, niin totta kai olen samaa mieltä kuin Irene Roivainen, että vastaus ja valmistelu tältä osin on puutteellista ja kannatan palautusesitystä. Me tarvitsemme tästä lisätietoa ehdottomasti tästä asiasta, eikö näin? Koska on tehty kannatettu palautusehdotus, on kaikki seuraavat puheenvuorot rajoitettava koskemaan tätä ehdotusta. Meillä on täällä 2 pyydettyä puheenvuoroa valtuutetuilta Aleksovski ja Kivistö. Ja ensimmäinen puheenvuoro valtuutettu Aleksovski. Niin, arvoisa puheenjohtaja, kannatan tähän palautusta. Kyllä meidän kahden huippuprofessori tästä asiasta tässä salissa, että luotetaan, että tästä pitäisi saada parempaa vastausta. Kiitos. Kiitoksia ja valtuutettu Kivistö. Palautusta. Kiitoksia. Täällä on nyt tehty kannatettu palautusehdotus. Tiedustelen valtuustolta, voidaanko tämä palautusehdotus hyväksyä yksimielisesti. Ja hyväksytty. Siirrymme pykälään 267. Valtuustoaloite kaupungin omistamien liikelaitosten ja yritysten viime tilikausien ja aikaisempien tilikausien jakamattomien voittovarojen tuomiseksi valtuuston tietoon ynnä muuta. Timo Vuohensilta. Ja avaan keskustelun. Ja varsinainen puheenvuoro valtuutettu Vuohensilta. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tässähän on todella yhdeltä vuodelta tämä, että kysyin. Ilmeisesti tämä riittää tässä kohtaa, lueskellaan näitä. Kiitos. Kiitoksia. Päätän keskustelun ja kaupunginhallituksen päätösehdotus hyväksyttäneen hyväksytty. Ja sitten siirrymme pykälään 268 valtuustoaloitteet kokouksessa. Ja meille on tullut ennen valtuuston kokousta siihen mennessä 5 valtuustoaloitetta ja ensimmäinen puheenvuoro valtuutettu Ilpo Sirnio. Kiitos puheenjohtaja. Aloitteeni koskee ammattitaito kautta koulutusvaatimusten lisäämistä Tampereen kaupungin työnhankinnoissa. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Heinonen. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Joskus aikanaan teimme sattumoisin 2 aloitetta Vasemmistoliiton kanssa tästä pikavippi-asiasta ja se aloite meni silloin läpi. Nyt näyttää olevan taas sama tilanne tällä kertaa, mutta tällä kertaa vihreät tekee saman aloitteen kuin allekirjoitetut, mutta toisesta tietämättämme. Mutta toivottavasti tämäkin aloite menee läpi. Eli aloite liittyy niin sanotun tähderuokailukokeilun aloittamiseen Tampereella. Tällaista kokeiluahan on toteutettu Jyväskylässä hyvin tuloksin. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro vihreä valtuustoryhmä. Kuka teiltä käyttää puheenvuoron? Valtuutettu Tynkkynen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Todellakin niin kuin valtuutettu Heinonen edellä kuvasi, meillä samansisältöinen aloite, jossa esitämme, että Tampereella kokeillaan ylijäämäannosten myyntiä kouluilta, sairaaloilta tai palvelutaloilta. Jos kokeilu osoittautuu onnistuneeksi, sen perusteella toimintaa laajennetaan kaikkiin kaupungin julkisiin ruokapaikkoihin. Kiitoksia ja seuraava puheenvuoro sosiaalidemokraattien valtuustoryhmälle ja valtuutettu Aleksovski. Joo, arvoisa puheenjohtaja, Tampereen sosiaalidemokraattien valtuustoryhmän valtuustoaloite Tampereen kaupungin lahjo-ohjelman käynnistämisessä. Ja seuraava puheenvuoro Vasemmistoliiton valtuustoryhmä ja valtuutettu Minkkinen. Kiitos puheenjohtaja. Me esitetään, että selvitetään eläinten käyttämistä hyvinvointipalveluissa ja terapiapalveluissa. Ja ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän kokouksen.
yritän mahdollisuuksien mukaan puhua Se tapahtui